Morjes kaikille ja tervetuloa taas kuuntelemaan Molari-podcastia. Meillä on tänään vieraana Jussi K. Niemelä. Tervetuloa Jussi. Kiitos paljon. Jussi on kirjailija ja toimittaja ja me ollaan kuvattu aikaisemmin yksi toinenkin jakso, mutta tänään me puhutaan vanhoillisesta islamista ja miten se ilmenee Suomessa. Tämä idea tähän jaksoon tuli siitä, että ihan hiljattain Helsingissä Malmilla paljastui tämmöinen niin sanottu päiväkotimoskeija, eli tilassa, joka on tarkoitettu päiväkotikäyttöön, niin pyörii tämmöinen vanhoillisen islamiyhdyskunnan pyörittämä moskeija. Ja tästä on nyt aika paljon julkisuudessa puhuttu, ja varsinkin tämän säätiön puheenjohtaja Aladin Maherin puheet on herättänyt aika paljon tyrmistystä. Hän on muun muassa puhunut aika loukkaavaan sävyyn homoseksuaaleista ja muutenkin tuonut esiin aika tyrmistyttäviä mielipiteitä, esimerkiksi sharialaista. Ja Jussi, mitä mieltä sä oot siitä, että siis kun nyt ihan selvästikin näyttää siltä, että vanhoillinen islam on jo Suomessa, niin onko tästä jotenkin syytä huolestua, ja jos on syytä huoleen, niin minkä takia? On syytä huolestua ja on ollut syytä huolestua jo parikymmentä vuotta ainakin. Siis kiinnitin tähän samaan itse huomiota joskus silloin, kun oli tämä Muhammad-pilakuvajupakka 2006. Silloin oli tämä valtakunnan julkisuudessa paljon ollut imaami Khodor Kehab, joka hyökkäsi näiden pilakuvien takia Ville Rantaa kohtaan silloin jossain ajankohtaisen kakkosen keskustelussa ja selkeästi juuri edusti tällaista, mitä sinä kutsut vanhoilliseksi islamiksi, mutta se on aika pitkälti myös se valtavirta lähellä sitä. Tuo Maher nyt on selkeästi tuollainen ääritapaus, mutta itse olen siis ollut jo yli 20 vuotta, oikeastaan 30 vuotta huolestunut ylipäätään siitä islamin ja, tai sanotaan, että tämä länsimainen liberaalidemokraattinen yhteiskunta ja meidän sekulaari lainsäädäntömme ja erityisesti ihmisoikeudet ja yksilönvapaudet, niin ne ovat niin perustavanlaatuisessa ristiriidassa tämän sharian kanssa ja ylipäätään islamin kanssa, että on todellakin syytä huolestua ja nyt vielä painavammin, koska muslimien määrä on siitä hyvin paljon kasvanut ja tilastollisesti ja jotenkin vääjäämättä näyttää siltä, että mitä enemmän länteen tulee muista maista muslimeja, sitä enemmän tulee myös tätä ääriosastoa, näitä sälafisteja ja nyt näitä wahhabilaisia, joita tämä Maherin porukka ilmeisesti edustaa siis sillä perusteella, että heille tulee rahoitusta Saudi-Arabiasta ja yleensäkin ne Persialahden öljyvaltiot edustavat tätä wahhabilaisuutta. Se on lähellä sälafismia. Tässä on ehkä turha mennä nyt näihin määritelmiin sen enempää. Katsojat voivat ne googlata ja Wikipediassa on niistä hyviä artikkeleita, en lähde määrittelemään niitä tässä sen tarkemmin. Mutta siis tällaiset juuri vanhoilliset ja puritaaniset suuntaukset ja nämä tällaiset järjestöt, jotka näitä täällä kulisseissa edistävät, siis nimenomaan kulisseissa näissä moskeijoissa ja tuollaisissa pienissä porukoissa niin, ja käyttävät länsimaisten vapaiden yhteiskuntien organisaatiota ja rahoitusta näissä myös, siis lypsävät veronmaksajien rahoja tähän toimintaan, niin tällainen lisääntyy koko ajan. Ja tätä on jatkunut vuosikymmeniä, näitä jää kiinni aina silloin tällöin. Eli jos tätä nyt summataan, niin tämä ei tullut edes yllätyksenä, koska olin muutama päivä aikaisemmin puhunut samasta asiasta puheenaihe podcastissa. Siis on syytä huoleen, tiivistetään ja koko ajan on enemmän ja enemmän syytä huoleen. No millä tavalla nämä muslimiyhteisöt siis, niin kun sanoit, että lypsävät veronmaksajien rahoja, niin siis miten se käytännössä tapahtuu? Siis humanitaarisiin syihin tällaiseen kotouttamiseen ja valistamiseen. Tässäkin tämä Maher kertoi, että lapsia pitää opettaa ja myös aikuisia pitää opettaa sen takia, koska aikuiset kasvattavat lapsia.
niin sitten siellä päiväkodin tiloissa pitää saarnata näille vanhemmille sitten tätä heidän puritaanisvanhoillista uskontulkintaansa. Ja tietysti monet muslimit, jotka ovat sekularisoituneet ja maltillisia, niin vastustavat sitä aivan samalla tavalla, mutta nämä voidaan nyt tiivistää myös niin, että nämä tällaiset puritaaniset daava- eli lähetysjärjestöt, niin ne taistelevat niiden muslimien sieluista juuri myös täällä lännessä, siis että pyrkivät taivuttamaan heidät tällaiseen puritaaniseen ja kirjaimelliseen ja vanhoilliseen uskontulkintaan, siis poispäin näistä länsimaisista vapausarvoista. Tämä on tällainen hyvä tiivistys. Ja sitä ne siellä moskeijassa tai päiväkodissa nyt ilmeisesti sitten ovat tehneet, eikä ole ainoa tapaus. Joo. Ja sitten mielenkiintoista oli, että yksi tämän moskeijan imameista oli opettanut Helsingin lukioissa 25 vuotta. Hän oli sielläkin sitten tuonut ilmi kyllä tuollaisia hyvin jyrkkiä kirjaimellisia islamin tulkintoja. Ja on ihan mielenkiintoista, että sitten tämä Helsingin lukiotoiminnan päällikkö tai johtaja, oliko se nyt Harri Korhonen, niin hän sanoi, että he ei ole niin kuin nähnyt mitään syytä huoleen. Että mitähän heillä on voinut mennä toi niin kuin ihan ohitse? Osaatko sanoa? Tämä on juuri sitä, kuinka taitavasti, tai tuo on osoitus siitä, kuinka taitavasti nuo järjestöt ja vanhoilliset tuollaiset imaamit ja muut osaavat lypsää tätä meidän järjestelmää, käyttää tuota hyväuskoisuutta hyväkseen. Siis noin ne ovat toimineet iät ja ajat lännessä. Yhdysvalloissa oli Holy Land Foundation, joka oli tällainen sen maan laajin, tämä oli 2000-luvun alkupuolella, sen maan laajin tällainen islamilainen hyväntekeväisyysjärjestö, niin eikö sieltä sitten paljastunut, että ne rahat, joita ne keräsivät siellä hyväuskoisilta ihmisiltä palestiinalaisten pakolaisten auttamiseen, niin osa niistä ainakin meni Hamasin itsemurhaterroristien perheille korvaukseksi siitä, että he pistivät lapsensa Israelin itsemurhaterroristeiksi ja muutenkin. Ruotsissa näitä tapauksia on ollut tässä viime vuosina, aivan muistan uutisista vastaavia, siis että yhteiskunnan verorahoja on kanavoitu tällaisten niin kutsuttujen hyväntekeväisyysjärjestöjen kautta suoraan johonkin terroristiseen toimintaan tai hyvin vanhoillisen islamin levittämiseen. Niin tuo, että niitä opetetaan lukiossa, niin ei tule ollenkaan yllätyksenä. Tämä on niin leväperäistä ja löperöä tämä meidän valvontamme täällä, että siellä voi oikeasti opettaakin joku tuollainen todella vanhoillinen henkilö, eikä kukaan kiinnitä siihen sen enempää huomiota. Vanhemmat voivat itse asiassa toivoa, että heidän lapsiaan opettaa joku tuollainen henkilö, jos he vanhemmat ovat jo valmiiksi sellaisesta maasta, jossa joku vanhoillisempi uskon tulkinta on vallitseva. Ja Suomeen itse asiassa tulee paljon muslimipakolaisia juuri sellaisista maista. Niin, siis meillähän tulee merkittävissä määrin maahanmuuttoa muun muassa Irakista, Iranista ja Afganistanista. Ja Somaliasta. Joo, jotka ovat juurikin tällaisia, niin kuin voi sanoa, hyvin niin kuin patriarkaalisen, vanhakantaisen islamin vahvoja maita. Kyllä, kyllä. Ja mitä ajattelet, Jussi, että kun tulee siis maahanmuuttajia näistä tämmöisistä muslimimaista, kuten nämä edellä mainitut, niin ajatteletko, että nämä henkilöt astuessaan Suomen rajan yli ikään kuin jättäisivät nämä arvonsa ja asenteensa niin kuin taakseen? Nämä arvonsa, moraalikäsityksensä, uskontonsa, rupeavatko he niin kuin sillä siunaama hetkellä jotenkin sekularisoitumaan vai onko nämä kuinka pysyviä? Siis en ajattele, enkä ole koskaan ajatellutkaan, mutta tässä on hyvä ehkä ottaa pikkuinen historiapätkä tähän. Siis kun tataareja tuli 1800-luvulla Suomeen, niin heitä tuli sen verran vähän, että heidän oli aivan pakko sopeutua ja luopua niistä islamilaisista käytännöistä ja arvoista. Ja tataarithan ovat nyt malliesimerkki siitä, kuinka maallistuneet muslimit toimivat täällä aivan samalla tavalla kuin kuka tahansa. Heistä ei ole pienintäkään ongelmaa yhtään missään suhteessa. He eivät saarnaa mitään vanhoillista islamia. He ovat hyvin maltillisia ja isänmaallisia ihmisiä. Ja se, että he ovat näin maallistuneet, johtuu juuri siitä, että heidän piti silloin sopeutua pienenä vähemmistönä. Ei ollut mitään kotouttamispalveluja, ei ollut mitään sosiaaliturvaa. Heidän piti itse sopeutua yhteiskuntaan.
Vastaavasti kun 90-luvun alussa tuli ensimmäisiä somaleja Neuvostoliiton kautta, niin heitä tuli niin vähän, muutama sata, että se ensimmäinen porukka, niin heidän oli myös vastaavasti sopeuduttava. He oppivat kouluissa hyvin suomea, moni nainen luopui hijabista, jos oli sitä alun perin käyttänytkään, ja meni töihin, ja naisia siis ei pidetty kotona. Silloin oli aivan mahdoton ajatellakaan, että joku olisi voinut pitää naista. Tai voi olla, että siellä oli muutama sellainen, joka piti, mutta suurin osa, muistan, silloin tuli jotain televisiodokumenttejakin tällaisista somalinaisista, jotka olivat perustaneet Helsinkiin jotain muotiliikkeitä tyyliin. Mutta ei siitä mennyt kuin kymmenisen vuotta siinä 2000-luvun alussa, niin nämä samat naiset, jotka aikaisemmin olivat olleet ilman hijabia ja hyvin länsimaisissa vaatteissa, niin vetivätkin hijabin takaisin päähän ja sellaiset peittävät vaatteet ja alkoivat puhua tällaisen muslimikulttuurin puolesta. Mutta tuo, että tänne tulevat muslimit automaattisesti omaksuisivat nämä liberaalidemokraattiset länsimaiset sekulaarit arvot, on aika, sanotaanko, vaarallinen ja naivi oletus. Enkä ole koskaan sitä kannattanut. Sen sijaan olen ollut huolestunut siitä, että aika moni näyttäisi kuitenkin ajattelevan näin. Ja kannattavan juuri siksi tällaista hyvin vapaata maahanmuuttopolitiikkaa tuollaisista tai pakolaispolitiikkaa tuollaisista maista, joissa kuitenkin se valtavirta islamkin on hyvin vanhoillinen. Niin, minunkin on aika vaikea uskoa sellaista, että ihmisellä olisi niin kuin ikään kuin joku on-off-asetusnappi, jolla hän voisi niin kuin kytkeä pois päältä sellaiset asenteet, arvot, moraalikäsitykset, puhumattakaan ynnä muut, joihin hän on niin kuin ihan lapsesta asti kasvanut. Niin, ja puhumattakaan siitä, että se olisi joku oletusasetus, se liberaalidemokraattinen sekulaari. Ei ole mitään sellaista oletusasetusta kenenkään päässä. Joo. Siis musta tuntuu, että länsimaisia ihmisiä usein vaivaa semmoinen niin kuin ylimielisyys. Että me ajatellaan, että no totta kai kun ihmiset tulee tänne, niin he omaksuu meidän arvot ja kokee, että ne on parempia. Mutta eihän se nyt selvästikään näin aina mene. Niin, tai siis se on se, mielestäni se virhe juuri siinä, että he luulevat, että ihmisen pään sisällä on oletusasetus, että heti kun ihminen saa ajatella vapaasti ja tehdä mitä hän haluaa, hänestä tulee tällainen vasemmistoliberaali suvaitsevainen, ja joka äänestää vihreitä tai demareita tai vasemmistoliittoa. Näinhän se ei todellakaan mene. Päinvastoin. Päinvastoin. Ja kun maahanmuuttajayhteisöissä on tehty tutkimusta, niin on havaittu, että toisen polven maahanmuuttajat on monesti jopa niin kuin vanhempiaan niin kuin jyrkempiä Kyllä. arvoissa ja asenteissa, Kyllä. että he eivät suinkaan niin kuin tuosta vaan omaksu niin kuin tavallaan tätä suomalaista länsimaista kulttuuria ja arvomaailmaa, vaan niin kuin saattavat jopa niin kuin mennä vielä astetta jyrkempään suuntaan. Usein tässä on sellaista juurettomuutta ja kaipuuta sinne menetettyyn ja kadotettuun. Mm. He tiedostavat, että he eivät kuulu tähän yhteiskuntaan, ja sitten he juuri takertuvat sellaiseen Joo. hyvin vanhoilliseen ja puritaaniseen uskontulkintaan, puhumattakaan siitä, mikä on sitten niiden koraanikoulujen ja moskeijoiden osuus tuossa, että mitä siellä sitten näille lapsille ja nuorille opetetaan. Mm. Ja se, että monet vanhemmat ovat ikään kuin länsimaisempia ja vapaamielisempiä, niin johtuu siitä, että tännehän on alun perin tullut aika paljon pakolaisena juuri sellaista sieltä Somaliasta, sitä Siad Barren diktatuuria sen jälkeen, niin se oli jo vähän valmiiksi sekularisoitunut se silloinen somalipolvi, joka siis tuli sieltä Neuvostoliiton kautta, mutta sitten taas juuri kun he itsekin, ne nuoremmat, ovat alkaneet uudelleen käyttää niitä hijabeja syystä tai toisesta, niin sitten heidän lapsensa kasvatetaan taas takaisin siihen, koska siis Somaliahan on, kun katsoo kartalta, niin hyvin lähellä sitä Afrikan sarvi on siis Saudi-Arabiasta kivenheiton päässä. Siinä on pieni sellainen vesipläntti välissä siellä, niin se on luonnollisesti historian kuluessa sitten siirtynyt sieltä suoraan se vahvilaisuus myös Somaliaan. Ja se on ikään kuin sellainen heidän oletusasetuksensa, mistä äsken puhuin. Eli kun se jostain syystä se sekulaari yhteiskunnan malli ei maistukaan, niin se tulee luonnollisesti sitten takaisin se vanha isien uskonto. Aivan, joo. No. Mutta sitten on näitä tällaisia pakolaisnaisia, jos mennään jossain vaiheessa siihen, jotka jättävät islamin
ja rohkeasti alkavat arvostella sitä. Mm. Niitäkin on siis Suomessakin jo aika monta. Ja, joo, ja nostan joo. heille hattua, he ovat rohkeita, koska he joutuvat yhteisönsä hylkimiksi. Juuri näin. Niin. Joo, mä voisinkin tässä hetken esitellä tätä haastattelua. Tämä on viime kesänä, kuluneena kesänä julkaistu Suomen Kuvalehdessä. Tämä henkilö on nimeltään Sara al-Husaini. Hän on Irakista Suomeen lapsena pakolaisena tullut nainen, ja hän kertoo hyvin mielenkiintoisesti tässä haastattelussa, kuinka hän itse luopui islamista ja samalla tietysti hänen niin kuin perhesuhteensa ovat pahasti koetuksella ja tämän islamista luopumisen ja islamin kritisoimisen takia. Hän kertoo tässä omasta tarinastaan muun muassa siitä, kuinka hänen perheensä lähetti hänet pakkoavioliittoon Irakiin, ja hän on kirjoittanut kokemuksistaan myös romaanin, joka ilmestyi kesäkuussa. Ja hän kertoo tässä muun muassa siitä, että muslimimaissa yleinen analogia on se, että huiviton nainen on kuin likainen tikkari, eli ikään kuin käyttöesine tai käyttötarvike, joka on niin kuin menettänyt arvonsa. Ja tyttöjä opetetaan pienestä pitäen luopumaan omasta tahdostaan ja huolehtimaan siveydestään ja maineestaan. Näin hän niin kuin arvostelee aika rajusti arabikulttuuria ja kertoo muun muassa siitä, että hän ihmetteli jo lapsena, minkä takia tytöillä ja pojilla oli niin täysin eri säännöt. Ja hän itse kolmen siskonsa kanssa asui yhdessä huoneessa, kun taas niin kuin heidän suurperheessään niin veljillä oli oma huone, missä oli TV ja PlayStation. Pojat olivat arabiyhteisön kruunuja ja me tytöt vain niiden kiillottajia. Sitten hän kertoo tässä siitä myöskin ihan mielenkiintoisesti, että täällä länsimaissa niin kuin kuvitellaan, että nämä epätasa-arvoiset käytännöt islamissa olisi vain jotain semmoista niin kuin väärää tulkintaa, että ikään kuin, niin kuin näitä kuten Korania ja muita muslimien pyhiä kirjoituksia on vaan niin kuin tulkittu jotenkin väärin, niin hän sanoi, että hän itse on lukenut kyllä niin kuin Koranin ja muut kirjoitukset, ja hän osaa arabiaa, kun taas useimmat meistä länsimaisista ei osata arabiaa. Ja hän sanoo, että niin kuin näiden opinkappaleiden ongelmallisuuden vähättely on niin kuin naisille karhun palvelus, ja tuo esiin sitä, että kyllä nämä epätasa-arvoiset käsitykset on ihan siinä islamissa itsessään sisällä. Mm-hmm. No, me voitaisiin vaikka tästä siis niin kuin jatkaa, että miten hyvin niin kuin sä, Jussi, näkisit, että esimerkiksi tämmöinen käsitys niin kuin naisesta niin kuin niin paljon miestä alempana olentona ja ikään kuin miehen omaisuutena, miten hyvin se istuu vaikka tällaiseen pohjoismaiseen tasa-arvokäsitykseen, mikä meillä täällä Suomessa vallitsee? Sehän on täysin päinvastainen sen kanssa, jotenkin on absurdia, että naiset ovat taistelleet täällä satojen vuosien aikana itselleen tasa-arvon ja miehet ovat lähteneet siihen mukaan. Vaikea löytää täältä sellaista suomalaista, siis nyt puhun suomalaisista miehistä suomalaisina miehinä. En lähde määrittelemään, mitä on suomalaisuus ja miehisyys, mutta kaikki tietävät varmasti, mitä tarkoitan, kun puhun. Niin on vaikea löytää sellaista kanta suomalaista miestä, joka rohkenisi julkisesti jotenkin esittää, että naisten pitäisi jäädä kotiin esimerkiksi hellan ja nyrkin väliin. Suomalaisen miehen lähtöoletus on nykyään se, että nainen saa tehdä mitä hän haluaa ja mennä töihin, mihin hän haluaa. Ei siitä ole kysymystäkään. Islamissa asia ei ole todellakaan näin, kuten tuostakin haastattelusta huomaamme. Ja tuli tuosta mieleen, että tuohan on käytännössä täysin samaa asiaa, mitä Awan Hirsi Ali on kirjoittanut esseissään Neitsyt-häkissä 2005. Arvostelin sen silloin skeptikkoon ja otsikoin sen nimellä Taisteleva feministi. Ja suomalaiset feministit jostain syystä, ja punavihreät erityisesti, jotenkin suhtautuvat nihkeästi Awan Hirsi Aliin ja ovat suhtautuneet muihinkin tällaisiin naisiin, jotka ovat nostaneet juuri näitä asioita esiin.
Ilmeisesti siinä on taustalla jonkinlainen kognitiivinen dissonanssi, mutta hyvähän heidän on puolustaa islamia, koska he eivät joudu nyrkin ja hellan väliin. Heitä ei lukita kotiin. Tämähän ei osu heihin itseensä. Niin, heitä ei vielä pakoteta käyttämään hijabia ulkona. Huom, vielä. Sekin aika on tulossa, jos tämä kehitys jatkuu. Mutta siis tässä on juuri tämä, että kuinka taitavasti nuo tuollaiset vanhoilliset järjestöt ja muslimit osaavat käyttää tätä länsimaista vapautta hyväkseen, että tänne on uitettu sellaisia puolustusmekanismeja, että jos kritisoit islamia, niin olet ekstremistia, xenofobia, rasistia, islamofobia, kaikkea tällaista termiä sieltä on tuotu länteen, ja niiden tarkoitus on juuri nimenomaan leimata sellaiset ihmiset, jotka uskaltavat arvostella näitä hyvin vanhoillisia käytäntöjä. Ja kuten totesit, mitä hänkin sanoi, nämä ovat kyllä siellä uskon ytimessä nämä tällaiset sukupuoliroolit ja tällaiset. Ei voida puhua vanhoillisesta islamista edes tässä tapauksessa. Niin, voidaan puhua vain islamista. Niin, koska ne ovat siis Koraanista peräisin nämä säädyllisyys- ja siveellisyyssäädökset, ja niitä on noudatettu vaihtelevasti erilaisissa valtioissa ja maissa, ja niihin vaikuttaa siis hyvin moni asia, mutta siis jos katsoo sitä kokonaisuutta, ja jos tutkii jotain ihmisoikeustilastoja, niin kaikki islamilaiset valtiot, missä sharia on se päämuotoinen laki, niin ovat kyllä aika matalalla siellä ihmisoikeusindeksissä. Tästähän on näitä Human Rights Watchin tutkimuksia, joita joskus vapaa-ajattelija aikoina, niin olen siis ollut vapaa-ajattelun puheenjohtaja 15 vuotta sitten, niin tilasin näitä Yhdysvalloista juuri siksi, että halusin osoittaa kirjoituksissani ja puheissani tämän, että millaista järjestelmää tänne ollaan tuomassa, kun nämä vanhoilliset imaamit ja muut täällä sitten levittävät tätä, sitä kutsutaan daawaksi, eli sellainen lähetyskäsky. Eli tätä lähetetään sitten tänne länsimaihin ja täällä käännytetään ihmisiä, niin tässä on tällainen vierastyöläisiä. Tässähän on tällaisia, siis koskeva ihmisoikeusraportti Human Rights Watch, pieniä tyttöjä, joita Saudi-Arabiaan tuodaan just Filippiineiltä ja Aasian maista kotiorjiksi. Heillä ei ole mitään oikeuksia, he eivät välillä saa edes palkkaa. Ja sitten on toinen hyvin laaja raportti, joka käsittelee tätä naisten asemaa, ja sen nimi on osuvasti Perpetual Minors, eli ikuiset alaikäiset. Nainen ei ole täysvaltainen yksilö Saudi-Arabiassa, vaan hän on tällainen, että hän tarvitsee holhoajan, jos hän lähtee ulos. Hän ei saa tehdä mitään ilman miehensä lupaa tyyliin. Ja tällaisiin pitäisi mielestäni länsimaisten punavihreiden feministien mitä pikimmin perehtyä, koska he eivät välttämättä tai eivät vaikuta ymmärtävän, mistä on kyse. Ja tämä Maherin julkisuuteen tulleet kommentit, mitä hän provosoituneena päästi suustaan, niin antoivat ymmärtää, että hän edustaa juuri tätä. Ja kun se rahoitus tulee sieltä Persianlahden suunnalta öljyvaltiolta, niin se on sitten juuri tuolta, että niin, sitä sitten tänne ilmeisesti joku haluaa ja joku antaa sen tänne asettua, että se on jo itse asiassa asettunut länteen tuon tyyppinen uskontulkinta valitettavasti. Viime ajoilta yksi hyvä esimerkki tuosta islamin arvosteluvaikeudesta on se, miten Riikka Purran siihen vanhaan kirjoitukseen suhtauduttiin, kun hän paheksui siinä tekstissään naisten pakkohuivittamista. Ja käytännössä puoli Suomea esitti, että muuten hyvä, mutta Purra teki sen väärin sen arvostelun. Ja että hän ei oikeasti edes ollut naisten asialla, vaan ajoi jotain pahuutta siinä. Eli siis tavallaan on paljon vallalla sellaista ajattelua, että ainoastaan se tapa, jolla vasemmisto puhuu islamista, on oikein. Ja muu on sitten rasismia tai islamofobia ja niin edelleen. Mutta siinä on vaan semmoinkin ongelma, että vasemmisto ei kovin usein arvostaa islamia. Ne on ihan hiljaa. Ja silloin, jos joku muu uskaltautuu ääneen, niin vasemmisto sanoo, että on hiljaa, että sä teet on väärin. Sä esität rasistisia näkemyksiä. Et jotenkin vasemmisto aina päätyy puolustaa tavalla tai toisella islamia. Ainoastaan nämä jotkut tietyt maahanmuuttajat.
taustaiset ihmiset, ja heistäkin vaan osa, niin heidän kritiikkinsä hyväksytään, mutta sitten unohdetaan aika nopeasti, että vasemmisto ei lähde mukaan tukemaan sitä kritiikkiä. Ja sen, tämä niin kuin Aijan, Hirsi, Ali ja muut, niin heidät jopa leimataan tämän kulttuurivasemmistoporukan toimesta ihan rasisteiksi, mikä on aivan absurdia. Kyllä, tuo on se, mitä olen aikaisemminkin puhunut, että tärkeintä ole se, mitä sanotaan, vaan se, kuka sen sanoo. Eli jos joku Halla-aho on Auan Hirsi Alin kirjan luettuaan kritisoinut näitä sukupuoli- tai eriarvoistavia käytäntöjä, sukupuolipoliittisia käytäntöjä ja naisten, puolustanut siis naisten asemaa, niin Halla-aho on nimenomaan just sanonut jotenkin sen väärin. Mutta sitten kun joku Ujuni Ahmed nykyään sanoo ne samat asiat, niin sitten se on hyvä ja Ujuni puhuu järkeä ja nyt feministien pitää nopeasti herätä tästä unestaan. Yeah. Siis sitä jatkuu sitten vähän aikaa taas, kaikki unohtavat sen. Eva Tavasoli sanoo, Nadi Fomer sanoo, Seida Sorabi sanoo. No Seida Sorabi alkaa olla jo rajatapaus, koska hän on kokoomuslainen, eli häntäkin on leimattu. Mutta tuo on juuri totta, mitä sanoit, Auan Hirsi Ali on leimattu rasistiksi ja äärioikeiston aivottomaksi robotiksi. Eli heti kun hän kritisoi islamia ja hän on ollut oikeistolainen sen jälkeen, kun hänet savustettiin pois Hollannissa liberaalipuolueesta, niin hänelle ei yksinkertaisesti jäänyt vaihtoehtoa, koska vasemmisto ei halunnut olla hänen kanssaan missään tekemisissä. Koska hän kritisoi islamia feministisistä lähtökohdista, niin silloin hän joutui menemään esimerkiksi töihin Yhdysvaltoihin, kun hän joutui lähtemään kotimaastaan islamista ja pakoon. Hän joutui lähtemään Hollannista, mutta ne islamistit, jotka hänen henkeään uhkasivat, saivat jäädä sinne. Ja Hirsi Ali, kun hän meni Yhdysvaltoihin pakoon kotimaastaan näitä siellä asuvia islamisteja, niin hän ei päässyt mihinkään vasemmistolaiseen ajatushautamoon, vaan hän joutui menemään American Enterprise Instituutiin. Ja sitten häntä syytettiin siitä, että hän menee sellaiseen konservatiivilafkaan, mutta kun hänellä ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa, niin hän on itsekin tätä ihmetellyt, että miten tämä voi mennä näin, mutta näin se täällä menee. Ja aivan sama olen kokenut itse, siis olin silloin vielä vihreiden jäsen, kun olin vapaa-ajattelen puheenjohtaja, ja puhuin näistä asioista, puhuin Irshad Manjin, joka on kanadalainen seksuaalivähemmistöön kuuluva muslimi, joka kritisoi tätä vahabilaisuutta. Ja toin hänen ajatteluaan silloin esiin ja toin jopa Suomeen hänen läheisen avustajansa Raku Elevita Sarasvatin. Järjestimme seminaarin Tieteiden talolla ja se uutisoitiin. Ja siis tällaisia seksuaalivähemmistöön kuuluvia muslimifeministejä, aktivisteja, jotka pyrkivät reformoimaan sitä islamia ja juurimaan sitä pois näitä sortavia, eriarvoistavia käytäntöjä, niin siitä huolimatta minutkin on leimattu ja minua on syytetty, että olet pahempi kuin Halla-aho ja kaikkea tällaista, siis että olet rasisti, olet siis sovinisti, sorrat vähemmistöjä, vaikka minä nimenomaan yritän tuoda tänne sellaista ajattelua, jossa puretaan näitä vanhoillisia käytäntöjä, niin ei ole ihme, että jopa Somaliasta alun perin kotoisin oleva Auan Hirsi Alikin on saatu jo leivattua rasistiksi, koska hän esittää vääriä mielipiteitä. Ja se on hyvin absurdia, koska voisi kuvitella, tai eikä vain kuvitella, vaan siis näinhän se on, että vanhoillinen islamhan edustaa käytännössä kaikkea päinvastaista, mitä vasemmisto ainakin väittää edustavansa. Kyllä. Silti vasemmisto on niin innokkaasti tukemassa tai sanotaan vähättelemässä sitä islamiin liittyvää vanhollisuutta ja muuta ongelmaa. Niin ja vasemmistohan nimenomaan siis niin kuin haluaa meidän laajamittaista maahanmuuttoa juuri näistä patriarkaalisista, hyvin vanhoillisista muslimimaista. Että siis tämä on niin kuin semmoinen ristiriita, jota mä en ole koskaan kyennyt ymmärtämään, että miksi. Koska siis niin kuin samat henkilöt, jotka hyvin voimakkaasti arvostelee tämmöistä äärivanhoillista patriarkaattia ja vaatii tasa-arvoa ja muuta, niin samat henkilöt niin kuin haluaa meille laajamittaisesti maahanmuuttoa juuri sellaisista maista, mistä tulee niin kuin näitä henkilöitä, jotka niin kuin levittää tähän maahan näitä arvojaan ja asenteitaan ja hyvin epätasa-arvoistavia käytäntöjään. Niin
Miten tämän, onko sulla Jussi jotain ajatuksia siitä, miten tämän ristiriidan voisi selittää? Olen tuota paljon miettinyt ja minusta siinä on sellainen ajattelu ehkä taustalla, että heillä on yhteinen vihollinen. Ja se on tämä tällainen kapitalistis-länsimainen maskuliinis-hegemoninen kulttuuri, eli tämä liberaalidemokraattinen länsimainen järjestelmä, joka perustuu tällaiseen laillisuusperiaatteeseen ja ihmisoikeuksiin ja yksilön vapauksiin. Eli he valitsevat sieltä kuin rusinat pullasta sitten jotkut tällaiset arvokkaat ja humaanit piirteet, kuten vähemmistöjen suojelu. Sehän on kirjattu kaikissa sivistysvaltioissa perustuslakiin, ja hyvä on, että se on kirjattu. Kannatan sitä lämpimästi. Mutta toivoisin, että samaan aikaan huomioitaisiin juuri tuo, että kaikki ihmiset eivät ajattele, että tällainen länsimainen oikeusvaltio on se paras mahdollinen valtio. Tänne tulee jatkuvasti enemmän ja enemmän ihmisiä, jotka ajattelevat, että se on syntinen, vääräuskoisten, tällainen saatanallinen, paheellinen valtio. Nyt se on mädännäisyyttä. Niin, että he haluavat päinvastoin juuri sellaisen sharia-lakiin perustuvan islamilaisen globaalin kalifaatin. Siis tämä on se ajattelutapa, mitä nämä vanhoilliset järjestöt täällä edustavat. Siitähän oli muuten Ruotsissa 5-6 vuotta sitten erinomainen raporttikin. Nyt tuli mieleen. Siis Ruotsissa puolustusministeriön alainen virasto teki sellaisen tutkimuksen muslimiveljeskunnan vaikutuksesta siellä Ruotsissa. Se oli tällainen sisäiseen turvallisuuteen ja yhteiskuntakehitykseen liittyvä raportti, ja siellä kävi ilmi juuri se, että muslimiveljeskunta on erittäin vahvasti soluttautunut sinne ja tehnyt vuosikausia siellä sitä myyräntyötä, siis vielä kannustaa ihmisiä muodostamaan rinnakkaisyhteiskuntia, naisia käyttämään hijabia, pukeutumaan vanhoillisesti, edistää vanhoillisia arvoja. Nämä ihmiset eivät saisi seurustella edes meidän vääräuskoisten länsimaisten kanssa. Juuri tällaista on alkanut ilmetä eurooppalaisissa maissa laajemminkin, ja tätä on tosiaan jatkettu pitkän aikaa, eikä se tule pelkästään sieltä muslimiveljeskunnasta. Sehän tulee juuri sitten myös sieltä wahhabilaisesta suunnasta, ja heillä on käytännössä rajaton määrä rahaa, mitä he voivat suoltaa tänne näille järjestöille ja moskeijoille. Eli tilanne on kyllä todella huolestuttava, varsinkin kun se on onnistuttu kehystämään niin, että tämän islamin kritisoiminen on automaattisesti melkein rasismia, muukalaisvihaa, islamofobiaa. Eli he ovat onnistuneet tässä soluttautumistyössään ja propagandassaan niin hyvin, että tämä meidän tällainen, sanotaanko, valistushenkinen ja sekularistinen lähestymistapamme on jo lähestulkoon onnistuttu leimaamaan rasismiksi, vaikka mielestäni itse edustan sellaista, juuri sellaista humanistista perinnettä, mikä on tämä Euroopan henkinen perintö, mikä nimenomaan tähtää ihmisten yhdenvertaisuuteen ja sekulaariin valtioon, jossa mikään uskonto ei saa määrätä mitään, mitä yksilö saa tehdä. Siis itse kannatan tällaista mallia, mutta nämä muslimit eivät todellakaan kannata tällaista, koska islamissa ateisti ja uskonnoton on eläintäkin alempi. Joo. Mun mielestä mä oon tässä nyt pohtinut, kun tätä aihetta on pyöritellyt, niin just sitä, että siis aika paljonhan me täällä länsimaissa, varsinkin Pohjoismaissa ja varsinkin nyt tällä hetkellä täällä Suomessa, missä ei ole vielä lähdetty niin tiukoille linjoille kuin vaikka Tanskassa ja Ruotsissa, niin me tosi paljon niin kuin tullaan tavallaan vastaan näitä vähemmistöjä, mikä on niin kuin siis tietty rajaa asti hirmu hyvä asia, koska on tietty hyvä, että ihminen niin kuin pitää, ihmisellä on oikeus, niin kuin, täällä on uskonnonvapaus, kyllä, ihminen saa olla muslimi, jos haluaa, kyllä, ja ihmisellä on oikeus niin kuin, niihin juuriinsa, kyllä, ja kulttuuriinsa. Ja kielensä. Niin, aivan. Mutta niin kuin me tullaan tosi paljon vastaan tämmöisissä asioissa justiin, että me järjestetään esimerkiksi kouluissa oman uskonnon opetusta, jolloin just joku tämmöinen imaami, mikä tämä olikaan, Walid Hammoud, pääsee opettamaan äärivanhoillista islamia kouluissa. Sitten me järjestetään oman kielen opetusta. Sitten me järjestetään niin kuin, jossakin Suomen kaupungeissa järjestetään niin kuin, musliminaisille omia uimahallivuoroja. Tai ja tulkkauspalveluja niin vuosikymmeniä. Aivan, joo.
Et tokihan just nämä uimahallivuorotkin on niinku vain naisten vuoroja, mutta kaikki tietää, että ne on lähinnä maahanmuuttajanaisten. Niin hänellähän oli tästäkin asiasta painavaa sanottavaa. Niin oli, joo. Niin, joka ei oikein istu sitten siihen, mitä yleensä tällaiset länsimaiset feministit tämä, asiasta sanovat. Aktivisti Sara Al-Husaini arvostelee tätä naisten uimahallivuoroa. Hän pitää sitä niinku, silleen niinku negatiivisena asiana, että silloin hänen mielestään niinku yhteiskunta antaa semmoisen viestin, että maahanmuuttajatyttöjen ja naisten ei edes pidä näyttäytyä vähissä vaatteissa semmoisissa tiloissa, missä on miehiä. Ja niinku sitten on niinku siis kuitenkin, esimerkiksi Ruotsissakin on ilmennyt sellaisia merkkejä, että tavallaan siellä on jo niin iso muslimivähemmistö, että he tavallaan niinku alkaa jo niinku vaatia, että niinku se tavallaan niinku ruotsalaisen yhteiskunnan pitää taipua heidän mukaansa, eikä niin päin, että ikään kuin he sopeutuisivat niinku ruotsalaiseen yhteiskuntaan. Et mulla tässä taannoin, tästä on kyllä jo aikaa, mutta mulla sattui silmiin joku semmoinen pikku uutinen, missä joku muslimiyhteisö vaati, että niinku tyttöjen täytyy niinku koulujen uimahallivuoroilla niinku verhota itsensä paremmin, koska poikia alkaa ahdistaa siellä, tai pojat niin kun, tulevat levottomiksi, tai miten se nyt olikaan ilmaistu, mutta siis liittyi just siihen, että tämmöiseen niin kun, tyttöjen täytyy olla siveellisempiä silloin, kun on yhteisiä uimahallivuoroja. No. Niin, siis tämähän on niin kun, vaan yksi esimerkki siitä, että siis alkaa tulla vaatimuksia siitä, että tavallaan niin kun, meidän täytyy taipua islamin mukaan. Islam ja muslimit eivät niin kuin sulaudu meihin, vaan meidän täytyy sopeutua islamiin. Tuo on juuri se, mistä äsken sanoin, että vielä täällä ei feministien tarvitse käyttää sitä hijabia. Koska siis tuo, mistä kerrotin, muistan, että jossain koulussakin oli ollut niin, että tyttöjä oltiin kehotettu käyttämään peittävämpiä vaatteita, siis vielä alaikäisiä tyttöjä. Niin tämähän menee juuri siihen suuntaan, mistä äsken puhuimme, että nämä islamilaiset vaatimukset alkavat levitä tänne juuri tuollaisen opetuksen mukana. Ja jotenkin tuo on niin absurdia, että tuo sallitaan ja tuollainen, koska kaikki tietävät, että se ei tule jäämään tähän, että aina sieltä sitten tulee seuraava vaatimus. Ja meidän tosiaan pitää sitten sopeutua siihen. Ja tästä on nyt malliesimerkkinä esimerkiksi tämä Koranin polttamishomma. Tanskahan antoi siinä jo periksi. Ruotsissa on valtava paine antaa siinä periksi. Eli että luovutaan näistä länsimaisista vapausarvoista, tässä tapauksessa sananvapaus ja uskonnonvapaus, erityisen vahva mielenosoittamisoikeus, niin näistä halutaan luopua jonkun sisäisen turvallisuuden varjolla tai kaiken, koska terroristien uhka ja sitten tämä muslimivähemmistöjen aiheuttama uhka ja kaikki mahdolliset NATO-jäsenyydet koplataan tähän. Mutta näin se menee, että kaikki mahdolliset oljenkorret käytetään, että saadaan romutettua sitä sekulaaria vapaamielistä lainsäädäntöä. Näin me siis vähävältä niin kuin tavallaan luovutaan omasta vapaudestamme. Kyllä. Tämä voi nyt kuulostaa liioittelulta tai kärjistetyltä, mutta niin kuin, siis sillähän tavalla se islamisaatio etenee. Ihan niin kuin tämä päiväkotimoskeijan säätiön puheenjohtaja. Hän sen sanoi suoraan. Hän sanoi, että kohta muslimeja 10 miljoonaa, suomalaisia 2 miljoonaa. Hän sanoi sen aivan suoraan. Mullah Krekar sanoi tuon saman. Jos katsojat muistavat, kannattaa googlata, Mullah Krekar asui Norjassa pitkään, häntä yritettiin sieltä karkottaa, hän oli siellä vankilassa tällainen terroristijärjestön johtaja, mutta silloin kun oli tämä Muhammad Pilakuva jupakka, niin muistan Aftenpostenissa oli hänen haastattelunsa, hän sanoi silloin jo, siis melkein 20 vuotta sitten tuon aivan saman asian, eli sieltä se tulee, mistä se tulee, se toinenkin ääni, sama ääni sieltä tulee, eli heillä on selkeästi tavoitteena tämä globaali kalifaatti ja se daawa tarkoittaa nimenomaan sitä, siis se islamin lähetyskäsky, että koko maailma käännytetään islamiin ja sitä he tavoittelevat ja Maherin sanat ja Mullah Krekarin sanat ovat juuri sitä itseään. Valitettavasti sen annetaan täällä tapahtua ja vaikeahan sitä on estää, koska heillä tosiaan on uskonnonvapaus, sananvapaus. He saavat osoittaa mieltään
He voivat sanoa lehdistössä, mitä he haluavat, hyvä niin, mutta heitä ei olisi pakko päästää tänne tai antaa heidän olla täällä. Nythän siitä oli, oliko tänään aamusti vai eilen se uutinen, että täällä Suomessa Vantaalla asuu sellainen kaveri, joka on murhannut vaimonsa ja saanut siitä, oliko se Norjassa, vankeustuomioon, ja sitten hän on Irakissa istunut, sitä päässyt vankilasta karkuun, hävittänyt paperinsa, tullut turvapaikanhakijana Suomeen, saanut täältä oleskeluluvan ja elää valtion rahoilla Vantaalla, että näin se menee. Ja yksi osa tätä heidän niin kuin näiden vanhoisten uskovasten sitä tapaa ajan ja saada tavoitteitaan läpi on musta niin kuin näissä tarinoissa, joten siis he pyrkii ja onnistuu kääntämään nämä asiat ihan päälailleen. Mulla on siitä yksi mielestäni hyvä esimerkki, kun Birminghamissa on tässä kuussa paljastetaan semmoinen patsas kuin The Strength of the Hijab. Tuommoinen 5 metrin patsas, jonka tarkoitus on sen kuvaveistajan mukaan juhlistaa aliedustettuja ihmisiä. Ja siinä patsassa on sitten kyltti, jossa lukee, että naisen oikeus on tulla arvostetuksi ja rakastetuksi pukeutumisesta riippumatta. Mutta koska se patsaan nimi on tommoinen niin kuin hijabia ylistävä, eikä arvosteleva, niin ilmeisesti tossakin se tarina on se, että ongelmana onkin länsimaat ihmiset, jotka suhtautuu arvostelevasti tähän niin kuin islamissa esiintyvään sosiaaliseen ja uskonnolliseen niin kuin pakkoon pukeutua niin, peittävästi. Ongelma ollaan me, jotka arvostellaan sitä, että, niin, eli että se, nainen pakotetaan pukeutumaan. Se ongelma ei olekaan se, että uskonto kehottaa semmoiseen sosiaaliseen käytökseen, jossa kytätään naisten pukeutumista, vaan sen sijaan ongelma onkin me muut. Mm. Pitäisiköhän tämän taiteilijan mennä sanomaan vaikka Saudi-Arabiaan toi asia, että niin, naisella on oikeus tulla rakastetuksi, niin, huolimatta hänen pukeutumisestaan. Iranissa naiset samaan aikaan koettaa päästä eroon siitä pakosta ja paineesta. Että kenelleköhän tämä viesti pitäisi niinku suunnata? Joo, mutta niin, Iranissahan naiset henkensä kaupalla ovat kadulla ja riisuvat hijabinsa ja antavat hiustensa hulmuta. Ja siinä on tällainen vapauden eetos ja naisten oikeuksien puolustus. Samaan aikaan täällä asetutaan sen sortajan puolelle. Niin. Tämä on kyllä todella ironista. Siis todella. Todella, niin kuin, mutta kuvastaa hyvin, miten näitä asioita edistetään. Et jopa tietyllä tavoin onnistutaan kääntämään ne päinvastoin. Ja sekin on ironista, kun kulttuurivasemmista usein puhuu etuoikeutetusta ihmisistä ja niin kuin syyllistää, niin eikö he itse ole niitä etuoikeutettuja, jotka kehtaakin vääntää nämä asiat ihan nurinkurin, että hijab onkin jonkinlainen voimaantumisen symboli ja vapauden symboli, vaikka samaan aikaan sadat miljoonat musliminaiset kärsii sen niin kuin ikeessä ja yrittää päästä sitä eroon. Niin se on ihan absurdia. Tuo on hyvä, että otit tuon englannin esimerkin. Pakko nyt taas mennä sinne menneisyyteen, koska tämäkään ei ole todellakaan mitään uutta. Tuli mieleen tuossa 2000-luvun alkupuolella, siellähän oli Lontoossa tämä pormestari Ken Livingstone, joka on suorastaan pahamainen. Kannattaa taas googlata Mayor of London Ken Livingstone. Ja sitten hän halusi liennyttää tätä terrori-aallon aiheuttamaa vastakkainasettelua, ja hän valitsi sitten muslimien puolesta puhujaksi tällaisen sheikki Yusuf al-Kardavin, ja tämä al-Kardavi on muslimiveljeskunnan miehe, ja hän on esittänyt erittäin pontevia näkemyksiä juuri sharia-lain puolesta. Kyllä hänellä on ihan humaanejakin näkemyksiä, kenelläpä ei olisi, mutta hän on myös sitten, hänellä siis oli myös oma tällainen keskusteluohjelma tai julistusohjelma arabimaailmassa, jolla on 10 miljoonia katsojia, ja hän siellä on muun muassa kertonut, että Hitler, kun hän siis muslimit eivät keskimäärin pidä juutalaisista, siinä on tällainen historiallinen pitkä tausta, mutta tämä Ken Livingstonein muslimien puhemieheksi nostama al-Kardavi on muun muassa sanonut, että Hitler teki hyvää työtä, mutta meni ehkä pikkuisen liian pitkälle, siis että juutalaisten kanssa pitää olla juuri tällainen, kuten Hitler oli. Eli avoimesti annetaan tällaisten tyyppien puhua islamin nimissä ja muslimien puolesta, ja tietysti tämä Ken Livingstone itsekin joutui sitten myöhemmin eroamaan Labourista, koska hänkin esitti antisemiittisiä lausuntoja. Sehän on tuolla äärivasemmistossa ollut vähän ongelmakin Englannissa, ja tätä on kutsuttu siellä Looney Left-nimellä tätä liikehdintää,
Tuo saattaa olla tuo patsashanke sen jonkinnäköinen tällainen etävaikutus, että voi olla, että siellä on taustalla, mutta siis tämä luunileftinähän voisi suomentaa vaikka hörhövasemmistoksi. Sitä on käytetty siellä tosiaan 70-luvulta asti. Eli tässä on juuri, että se on mennyt niin pitkälle tuo hulluus, että siihen on havahduttu, mutta silti jostain syystä se vain aina nostaa uudestaan ja uudestaan päätään, että siihen välillä herätään, ihmiset haukkovat henkeään ja sitten se taas unohdetaan ja taas tapahtuu joku uusi. Eli tämä on tällainen kierre, jota ei saada poikki. Joo. Tuntuu aika hankalalta nämä islamin modernisointipyrkimykset, kun ajattelee just sitä, että edes länsimaissa ei ole kuin ne tietyt äänet, ex-muslimit ja muut, ja silti heitäkin merkittävä osa länsimaista väestöstä painaa alas ja koittaa hiljentää, niin tuntuu aika toivottomalta kyllä tällä hetkellä niin kuin toi islamin modernisointi. Kyllä se on täyttä utopiaa, koska se iso raha ja se strateginen osaaminen on siellä aivan jossain muualla. Mm. Se iso raha siis on siellä... Saudi-Arabia syöttää rahaa. Se on siellä muissakin, siis niin länsimaihin. Kyllä, ja Persianlahden muissakin öljyvaltioissa se, että siellä on kyllä sitä rahaa täysin loputtomat määrät, ja sitten on tämä muslimiveljeskunta, joka on siis Egyptistä. Se voidaan nopeasti summata se historia, että mikä tämä muslimiveljeskunta on, niin sehän perustettiin silloin, kun Kemal Atatürkistä tuli siis Turkin presidentti 1923 vuoden loppupuolella, ja hän lakkautti sitten tämän Osmanien pyörittämän kalifaatin. Silloinhan siis Turkki oli islamilainen tämä keskusvaltio, ja se kalifaatti oli hyvin laaja siellä idässä. Ja Atatürk maallisti, hän oli tällainen diktaattorihahmo, jonka historia opiskelleet ja minun ikäiseni muistavat hyvin. Hän pakko maallisti Turkin. Siis siellä ei sallittu enää hijabin käyttöä ja koulussa lopetettiin uskonnon opetus. Siitä tehtiin sekulaarivaltio. Ja silloin 24, kun hän lakkautti tämän kalifaatin, niin se herätti hirvittävää raivoa islamilaisessa maailmassa, ja Egyptissä Hassan al-Banna perusti sitten 1928 tämän muslimiveljeskunnan, ja se oli tällainen sosiaalireformistinen islamilainen, siinä oli siis tällaisia hyvin humaanejakin piirteitä ja kasvatuksellisia. Se oli vähän sellainen ruohonjuuritason liike, mutta nopeasti se sitten alkoi kehittyä militanttiin suuntaan, ja sitten sinne tuli Said Qutb 50-60-luvulla pääideologiksi. Ja tämä Said Qutb on mielenkiintoinen hahmo, koska hän on tämän modernin salafismin ja jihadismin tällainen aatteellinen isähahmo. Eli Osama bin Ladenit ja kaikki ovat lukeneet Said Qutbia ja saaneet häneltä nämä ajatukset jihadismista ja siitä, millainen islamilainen maailma tai kalifaatti pitää palauttaa, islamilaisen maailman pitäisi olla perustua juuri tällaiseen vanhoilliseen, puritaaniseen ja täysin puhdasoppiseen islamiin. Eli tällaista aatepohjaa tämä muslimiveljeskunta tänne on jo pitkään tuonut. Ja tämä on se, mitä nämä länsimaiset tällaiset sinisilmäiset ihmiset eivät ymmärrä. Joo. Joo. Musta tuntuu, että tätä myös pahentaa. Tämä on niin kuin minun silmin hyvin suuresti semmoista sosiaalista teatteria, niin kuin miten islamiin suhtaudutaan. Et tosiaan siinä ei välitetä siitä niin kuin järjestöä, ei niin kuin faktoista, mitä me esim. Tiedämme muslimien asenteesta. Jos ajattelee, että joku tämmöinen Pew Research Center on vaikka kartoittanut noita asenteita, minä vaikka kertoisin. Yhdessä kyselyssä he selvitti, että kuinka nämä sarjalain kannattajat suhtautuu esim. Islamista luopujien telottamiseen. Eli aivan järkyttävä ajatus. Niin Etelä-Aasiassa 76% tuki sitä ajatusta, telottamisen ajatusta. Lähi-idässä kautta Pohjois-Afrikassa 56%, Itä- ja Etelä-Euroopassa 13% ja niin poispäin. Et onhan noin aika hurjia lukuja ja puhutaan maailmanlaajuisesti kyllä ihan niin kuin sit sadoista miljoonista ihmisistä. Ja silti niin kuin, jos ajatellaan, miten joku tämmöinen
itsensä suvaitsevaiseksi esittelevä ihminen Suomessakin monesti suhtautuu näihin, niin hänhän kokee, että persut on aivan äärimmäisiä ihmisiä, pahuutta suorastaan ja semmoista todella vastustettavaa. Ja jopa silloin, kun persu arvostelee ääri-islamia, niin silloinkin sitä persua pitää haukkua, eikä niin kuin yhtyä siihen arvosteluun ja niin sanoa, että hei... Persu on... nähdään, että persu on nyt tässä se suvaitsematon. Mut minun nähdäkseni perussuomalaiset on keskimäärin kyllä aika kevyen linjan arvokonservatiiveja verrattuna esim. Nyt mitä maailmalta tiedämme. Niin kuin, mitä islamin piirissä on, ja silti... Niin, mitä tiedämme vaikka afganistanilaisten asenteista? Niin. No Afganistanissa samaisen tutkimuslaitoksen mukaan 99% ihmistä kannattaa sarjaa. Ja sitten jos käy laskemaan noita prosentteja, kuinka moni heistä esiin kannattaa ajatusta siitä, että islamista luopujat pitäisi telottaa, niin se on valtava määrä ihmisiä. Ja silti, jos näistä yrittää puhua, niin tulee niin kuin leimatuksi vanhoilliseksi. Vaikka eihän juuri voi vanhoillisempaa ajatusta olla kuin, niin kuin uskonnosta luopujan telottaminen. Se on aivan hirvittävä niin, ajatus. Tai vaikka homoseksuaali heittäminen katolta. Joo, niin tämä on mun nähdäkseni meneillään on lännessä semmoinen outo sosiaalinen peli, jonka säännöissä ei ole niin kuin mitään järkeä. Mun mielestä se on tietoa, että voi myös niin kuin uskonto, ikään kuin maallinen uskonto. Sillä on tietyt opinkappaleet, että näin pitää sanoa, näin pitää ajatella, vaikka niissä ei ole mitään järkeä. Kuten uskonnossa ei tarvitse ollakaan välttämättä järkeä. Se on vaan se opinkappale, jota uskoisesti toistellaan. Ja sitten ne, jotka uskoo, niin ne niin kuin näyttelee mukana. Joo, ja sen takia, että ne saisi niin kuin sen sosiaalisen hyväksynnän. Joo, ja nimenomaan sosiaalinen media on tässä isossa roolissa, koska se on semmoinen katalyytti ja semmoinen motivaattori, koska nyt... Jos ennen ihminen puhuu näistä jutuista, niin kelle se esiintyy? Esson baarissa ehkä. Nyt saattaa saada tuhansien tai kymmenien tuhansien ihmisten yleisön somessa, jolle sit voi esittää sitä niin kuin hyvää ihmistä hokemalla näitä niin sanottuja hyvää ihmisen ajatuksia, vaikka niissä olisi mitään järkeä. Tuo on vasta yksi osa-alue, koska tuo ajattelutapahan on levinnyt jo kaikkiin instituutioihin ja Euroopan unioniin, eli se on niin kuin järjestelmällinen, hyvin ylhäältä päin ohjattu. Ja kaikissa tällaisissa human resources organisaatioissa hyvin syvälle juurtunut, eli siellä siis... toimii ihmisiä kaikissa tällaisissa instansseissa, jotka pyörittävät tätä koneistoa, joka sitten johtaa juuri tällaiseen politiikkaan, jota on hirveän vaikea muuttaa. Se nähdään nyt, kun hallituskin vaihtui, mutta jo Ruotsissa sitä on kiristetty, Tanskassa sitä on kiristetty, ja nyt sitä yritetään kiristää Suomessa. Siis tätä vastareaktiota on alkanut esiintyä, mutta se vie vähintään yhtä pitkän ajan kuin se, miten tämä nykyinen tuo aikalaishulluus, jota kuvasit, on saatu pystytettyä tänne. Sehän voidaan juontaa, että se alkoi sieltä Natsi-Saksan jälkeen, koska ne hirveydet, mitä Natsi-Saksa toteutti, aiheuttivat aivan normaalin ja hyväksyttävän ja ymmärrettävän vastareaktion tällaisen liberaalin, siis hyvin avarakatseisen ja kaikki tällaiset hirveydet tuomitsevan ajattelutavan yleistymisen. Ja se on siis korostanut, että se on erittäin hyvä asia. Mutta nyt jotenkin tämä aalto alkaa väsyä ja silloin tänne aletaankin hyväksyä hieman vastaavaa. Koska jos jotain vertaa tällaiseen fasismiin ja natsismiin, niin silloin kannattaa kyllä katsoa jonnekin muualle kuin tänne kotimaan politiikkaan ja esimerkiksi lukea hieman historiaa, että mitkä maat ja mitkä aatokset ja uskonnot ja ideologiat ovat olleet oikeasti esimerkiksi liitossa Hitlerin kanssa. Kannattaa esimerkiksi perehtyä tähän Jerusalemin suurmufti al-Husseiniin, joka on historiallisesti erittäin mielenkiintoinen hahmo. Hänelläkin on yhteyksiä muslimiveljeskuntaan. Sieltä löytyy SS-joukko, joka piti fetsiä päässään. Ja kaikkea tällaista mielenkiintoista. Ja jo ensimmäisessä maailmansodassa itse asiassa muslimivaltiot olivat näiden Saksan ja Italian ja näiden kanssa liitossa. Eli jos menee historiaan, niin tässä on tällainen tietty absurdius ja ironisuus, joka vain näyttäisi voimistuvan ja toistuvan. Ja tämän absurdioiden kruunuhan on se, että vasemmisto tuki erittäin voimakkaasti aikoinaan tätä Ajatollah Khomeinin
vallankumousrintamaa Iranissa, kun siellä oli tämä länsimaiden tukema shahi. Ja siellä oli täysin sekulaari yhteiskunta. Toki siellä oli valtavia eriarvoisuusongelmia ja tällaisia korruptiota ja vastaavaa, mutta siellä naiset saivat kuitenkin pukeutua, kuten he halusivat. Sitten länsimaiset intellektuellit, jotka paheksuivat tätä amerikkalaisten lanseeraamaa vapautta, niin lähtivät tukemaan tällaista äärivanhoillista ajatollaa, joka oli silloin Ranskassa maanpaossa. Hänet suurin piirtein riemusaatossa vietiin sinne Iranin. Vasemmisto oli siellä jo valmiiksi islamistien näiden shia-vanhoillisten kanssa lyönyt hynttyyt yhteen marksilaiset, ja he saivat sen vallankumouksen tehtyä ajettua shahin pakoon. Ei kulunut kauan, kun näiden marksilaisten pää oli pölkyllä, kun Khomeini otti siellä rautaisen otteen yhteiskunnasta, ja se nyky-Iran on edelleen sitä samaa tällaista shia-ajatollahien diktatuuria, teokratiaa. Eli tässä nähdään juuri se, että mihin se sitten lopulta johtaa. Ei ehkä kannattaisi lähteä liittoutumaan näiden länsimaiden vihollisten kanssa, vaikka ne länsimaat edustaisivatkin omasta mielestä kaikkea pahaa. Minun mielestäni siis länsimaat edustavat kaikkea hyvää tuon aikaisemman valistushenkisen puheenvuoroni pohjalta. Toki länsimatkaan eivät ole mitään puhtoisia, ainahan kaikkia tapahtuu, mutta siis kyllä tämä kokonaisuutena tämä länsimainen sekulaari, liberaalidemokraattinen oikeusvaltio on parempi kuin sellainen teokraattinen pääpoikki valtio, mistä Matti juuri lukinut esimerkkejä. Kyllä mä sanoisin, että vaikka tämä meidän järjestelmä, tämmöinen pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta ja demokratia, ei tämäkään ole niin kuin täydellinen eikä ongelmaton, mutta kyllä tämä nyt kaikista järjestelmistä varmaan on paras. Ainakin yksilöllä. Tunnetusta niin. Paras. Niin. Kyllä. Ainakin yksilöille niin. Tämä on paras. Ja on jännä, että niin. Sitten vasemmisto ja feministit ja muut tiedostavat näkee täällä ihan hirveästi ongelmia ja jotain kauheaa siis sortavaa patriarkaattia. Siitähän ja on tullut nykyään juuri sellainen uskonnontapainen tai jonkinnäköinen kultti, että kuka eniten solvaa tätä länsimaista järjestelmää ja syyllistää eniten ja paheksuu, niin hän on sitten korkeimmalla siellä hyveellisyyshierarkiassa. Niin. Hän jopa liittoutuu siis tämmöinen niin kuin itsensä tiedostavana, hyvänä ihmisenä näkevä, on niin, kuin niin jo syvällä siinä länsimaiden kritiikissä, kapitalismikritiikissä ja muussa, että hän on valmis jopa liittoutumaan niin kuin näiden ihmisten kanssa, jotka on kaikkea tätä vastaan, siis tavallaan heitä itseään vastaan, niin. Koska niin kuin sä sanoit, niin heidän oma päänsä hän on ensimmäisenä pölkyllä, jos meillä olisi täällä islamilainen kalifaatti. Minusta siinä on aivan vasemmistolaisethan täältä ensimmäisenä varmaan heitettäisiin vankilaan. Kyllä, koska he edustavat materialistisia ateistisia arvoja, mutta tässä on juuri se, mistä aikaisemminkin puhuimme, eli kun kaikki vihaavat länsimaita, niin sitten tämä muodostuu tämä yhteydessä. Ja nyt tuli mieleen nämä loistavat dokumentit, joista ensimmäinen oli tämä Dispatches Undercover Musk joskus 2005, 2006, 2007. Muistan, se tuli siis, se on edelleen YouTubessa, kannattaa katsoa se. Se oli salaa kuvattu Englannissa ja tällaisissa moskeijoissa, ja mitä siellä sitten saarnattiin. No siellä saarnattiin juuri tätä länsimaiden syntisyyttä, pahellisuutta, näiden yhteiskuntien moraalista turmeltuneisuutta, rappeta, että oikeita terroristeja ovat nämä länsimaiset vapaat ihmiset ja nämä ovat niitä terroristeja, juuri kuten vasemmistokin saarnaa aamusta iltaan, mutta sitten siellä saarnataan myös sitä homojen katoilta heittämistä ja naisten alistamista. Eli nämä ovat erittäin arvokasta opiskeltavaa niille, jotka haluavat oikeasti perehtyä siihen, mitä siellä moskeijoissa sitten opetetaan, kun ne kamerat suljetaan, koska nämä oli tosiaan salaa kuvattu, että kyllähän nämä maherit ja tällaiset kertovat, että juu, sarja on täysin yhteen sopiva länsimaisen. Hän siis mainostelevisiossa sanoi, että sarja on täysin yhteen sopiva länsimaisen lainsäädännön kanssa, mikä on täyttä puppua. Joo. Aivan jokainen, joka on vähänkin perehtynyt asiaan, tietää, että se on täyttä potaskaa, mitä se kaveri sanoo, mutta silmät kirkkaana, hän sanoi suorassa lähetyksessä. Sitten tästä oli se tanskalainen. Ja vielä niin, että toimittaja ei haasta häntä. Joo, ei. Ja tästä oli se tanskalainen dokumentti muutama vuosi sitten, se sarja Tanskassa, missä oli myös tällainen pariskunta salaa kuvannut, mitä siellä moskeijassa imaami heille opettaa. Se on muuten edelleen Yle Areenassa. Varmistin sen tänään aamulla. Eli jos joku katsoja ei ole nähnyt sitä
Sharia Tanskassa, niin se löytyy Yle Areenasta, niin siitä näkee, mitä siellä sitten saarnataan oikeasti. Ja se on juuri tämä, että muslimeille kerrotaan siellä, että länsimaisten ihmisten kanssa ei saa olla missään tekemisistä. Nämä maat, joista he ovat saaneet turvapaikan, edustavat sitä alinta mahdollista moraalittomuutta ja pahuutta. Eli sitten tätä täällä nämä valistuksen nimeen vannovat tasa-arvoaktivistit puolustavat. Minusta tämä on täysin groteskia. Niin no, se on tyrmistyttävää. Vasemmisto on jotenkin saanut hirveän vahvaa otteen niin kuin kulttuurista. He on onnistunut itsensä brändään niin kuin hyvyyden voimana. Että he on niin kuin aina pieniä ihmisiä ja sorretu ihmisiä asialla, ja heillä on niitä sortohierarkiasysteemeitä, joiden mukaan myös islam on länsimaissa aina sorrettu vähemmistö. Ja sitä kautta heille tulee se ajattelu, että heidän aina niin kuin täytyy puolustaa islamia, vähätellä siihen liittyviä tommosia vanhoillisia asenteita ja muuta. He on vaan saanut niin vahvan semmoisen, he on itse asiassa vasemmista on muuttaa meidän kulttuurimme semmoinen. Sen takia organisaatiotkin on niin vahvasti samoilla linjoilla, koska siis yksinkertaisesti kulttuurihan niitäkin ohjaa, niiden arvoja. Ja nykyisin kulttuuri on niin tietyllä tapaa vasemmistolaista. Mutta se kyllä tuntuu musta, että se vähintään muuttuu, koska ihmisillä alkaa valjata esim. Tuo, että mitä jossain Ruotsissa tai Britanniassa tapahtuu. Kyllä. Niin, ja kun uutisiin nousee tämmöisiä, että me annetaan jollekin murhaajalle turvapaikka. Niin. Näistä olen itse joka tosiaan... Joka Irakissa painu vankilasta, niin sitten me annetaan hänen niin kuin oleskella täällä ja vielä maksetaan hänen elämisensä täällä. Kyllä. Niin näistä olen mä en usko, että suomalaisten enemmistö ihan niin kuin ostaa tätä silleen, että hei, että nyt me tehdään tässä hyvä teko, nyt me autetaan hädänalaista tässä. Sorretun vähemmistön edustajaa. Näistä olen itse tosiaan sinun puhunut jostain 2005-2006 vuodesta asti, ja silloin kun olin vapaattelijan puheenjohtaja, niin sain jonkun verran mediatilaakin juuri näistä asioista puhuakseni. Itse asiassa syy, miksi lähdin koko hommaan silloin, oli se, että pääsin puhumaan näistä, koska se radikalisoi minut, se Muhammad-pilakuva jupakka, ja se radikalisoi minut nimenomaan puolustamaan länsimaista vapaata yhteiskuntaa, liberaalidemokratiaa. Eli se oli sellainen valistushenkinen missio, joka minulle tuli, että minä en halua, että tämä meidän hyvä järjestelmämme saadaan jotenkin syrjäytettyä sillä heidän järjestelmällään, koska silloin huomasin, kuinka se Ajatollah Khomeinin fatwa aikoinaan, se oli 89, Salman Rushdille oli antanut lisää itseluottamusta näille eri suuntauksien islamisteille. Ja seuraava isku oli juuri sitten se Muhammad-pilakuvajupakka. Silloin se paine oli jo todella kova. Eli länsimaissa pyrittiin ajamaan sellaista lainsäädäntöä läpi, joka olisi kokonaan estänyt islamin arvostelun. Ja sitä ajoi OIC, eli tämä Organization of Islamic Countries, silloin nykyään Council, eli tämä muslimien niin kuin johtava tällainen järjestö, mihin kuuluu kaikki islamilaiset maat. Ja se lobbaa sitä joka mahdollisessa instanssissa, ja sekin selittää osan tästä sokeudesta ja järjettömyydestä. Mutta tämä on kyllä aivan hämmästyttävää, että minäkin olen 15 vuotta hakannut päätäni Karjalan mäntyyn, ja silti tämä hulluus vielä jatkuu. Ehkä nyt alkaa jo pikkuisen valoa pilkistää, koska Suomeen on ensinnäkin muodostunut jo tällainen erittäin hyvä jihadisti-asiantuntijakaarti. Täällä on loistavia jihadismitutkijoita. Sitten tämä islamin tällainen niin kuin moninaisuus alkaa selvitä ihmisille. Huomataan, että se ei ole mikään semmoinen rauhan ja suvaitsevaisuuden uskonto, mitä nämä islamistit ovat yrittäneet tänne syöttää, ja se on mennyt monelle läpi. Eikä etenkään heidän versionsa siitä. Niin, eli sieltä on, ihmiset ovat havahtuneet siihen juuri näiden rohkeiden ja entisten muslimien näiden ulostulojen kautta. Ujuni Ahmedia täytyy kiittää, Eva Tavas oli, Nadif Omer, juuri nämä Seida Sorabit, jotka ovat uskaltaneet puhua, niitä on ulkomailla vielä enemmän. Ja kun nämä naiset rohkeasti oman henkensä kaupalla tuovat näitä ongelmia esiin, niin pakkohan se on jossain vaiheessa havahtua siihen todellisuuteen. Mitä se on yksilölle, se sharialain käytännön toteutus islamilaisissa valtioissa, ja tässä täytyy nyt vielä huomata se, että aika harva tuntee täällä länsimaissa sitä islamin periaatetta,
joka ei todellakaan ole sama kuin täällä lännessä se, että uskonto ja valtio pidetään erillään, se sekularismin periaate. Islamissa ei ole sekularismin periaatetta. Siellä valtio ja uskonto ovat yksi ja sama asia. Eli kyllä. Täällä ne pidetään erillään, siellä ei. Ja siksikin pitäisi olla hyvin tarkkana siitä, että millaista tällaista kumouksellisuutta ja tällaista täällä päästetään opettamaan. Toivottavasti ainakin suojelupoliisi seuraisi edes hieman, mitä Helsingin kouluissa islamitunneilla opetetaan ja varsinkin mitä siellä moskeijoissa opetetaan. Toivottavasti nyt tämä viimeaikainen keskustelu niin kuin havahduttaisi ihmisiä ja niitäkin, jotka on päättävissä asemissa. Erityisesti lainsäätäjiä. Ja musta tuntuu, että siis tämä on jotenkin, niin kuin, islam on Suomessa niin kuin jonkinlainen sillä tavalla niin kuin tabuaihe, että sitä ei oikein saa arvostella. Tai silleen sen niin kuin ainakin ei, herkästi joutuu siis saa jonkinlaisen rasistileiman tai milloin minkäkin islamofobikko leiman tai pidetään muukalaisvastaisena tai milloin mitäkin. Mutta niin kuin, mut et semmoinen tietynlainen hyssyttely ja kaikki, niin se on jopa meidän niin kuin yhteiskunnan rakenteissa. Et niin kuin tässäkin artikkelissa tai tässä haastattelussa, mistä mä niin kuin aikaisemmin tässä puhuin, niin tämä irakilaistaustainen Sara al-Husaini kertoi, että hänen oli esimerkiksi todella vaikea saada tämä pakkoavioliittonsa mitätöityä, kun hänet pakotettiin Irakissa sukulaisensa kanssa naimisiin. Ja se oli aika pitkä prosessi, että se pakkoavioliitto sitten lopulta mitätöitiin, ja sitten niin kuin häntä painostettiin niin kuin tämmöiseen jonkinlaiseen sovitteluun. Ja hän kertoo, että hänellä on huonoja kokemuksia tämmöisistä sovittelujutuista, että nämä tavallaan niin kuin näissä sovitteluprosesseissa niin kuin näitä naisia, näitä uhreja niin kuin painostetaan siihen, että heidän pitää niin kuin puhua tiettyyn sävyyn, vaatia omia, että miten he saa vaatia omia oikeuksiaan, ja sitten, että heidän pitäisi suostua johonkin tiettyyn muslimiyhteisön vaatimuksiin, niin kuin että jonkinlainen sopu saataisiin synnytettyä. Ja siis sehän on ihan käsittämätöntä, että niin kuin tämmöisessä sovitteluprosessissa niin kuin poljetaan niin kuin uhrin ihmisoikeuksia. Tuosta sovittosta tuli mieleen, siis, no ensinnäkin tuo Aimi viittamani tutkimus, että siinähän kysyttiin että näiltä sarjan kannattajilta, että myös siitä, että uskonnolliset johtajat niin kuin valvoo tämmöistä niin kuin perhelainsäädäntöä, niin muistaakseni jopa siinä Euroopan osassa sitä kyselyä, Itä-Eurooppa, niin onko se 41% se luku, joka katsoo, että näin pitäisi olla, että uskonnolliset johtajat niin kuin valvoo sitä perheoikeutta, mitä se nyt heille tarkoittaakaan. Ja lisäksi tuli mieleen, että siis Britanniassahan taannoin, siitä on kyllä monta vuotta, en niin tarkasti enää muista, mutta siellähän niin kuin perustettiin jonkinlaisia tämmöisiä rinnakkaisia. Niin kuin tämmöisiä, sarjatuomioistuimia. Joo. Niitä muistaakseni joku lehti paljasti, niitä oli jotain niin kuin 40, oliko niitä yksi vai monta kymmentä kuitenkin toiminnassa siellä. Niin kuin ne tavallaan... Se oli Tony Blairin aika ja sitä jopa kannustettiin siellä. Joo, että näissä sitten niin kuin tuomaroitiin uskonnollisella lailla tämmöisiä perheriitoja ja muita. Ja sitten kun siinä oli selvityksessä oli esimerkkejä niistä tuomiosta, niin sanotaanko niin, että ei ne kovin naisystävällisiä ollut. No ei varmaan. Ollut yleensä. Joo. Itse asiassa tuo on juuri sitä, mitä muslimiveljeskuntakin täällä ajaa kulisseissa niissä järjestöissä, kun se on soluttautunut Ruotsissakin hyvin, niin juuri tuota, että... Heillä olisi joku eri oikeus tämmöisiin omiin tuomioihin. Niin, siis nimenomaan siellä ajetaan sitä, että länsimaisiin näihin oikeus... käytäntöihin ja oikeusistuimiin ei lainkaan turvauduta, vaan hoidetaan se homma siellä imaamin kanssa. Siellä. Siis tämähän on aivan puhdasta niin, rinnakkaisyhteiskuntaa. No, he ajavat nimenomaan sitä, että siellä jatketaan sitä lähtömaiden kulttuurin noudattamista ja erittäin vanhoillista uskontulkintaa. Ja sitten vielä kun se vanhoillinen uskontulkintakin on siellä enemmänkin keskivertoa, tämä täytyy muistaa tosiaan, että siellä ei ole mitään sekularismin periaatetta, eli siellä tällainen maallinen oikeusistuin on täysin vieras instituutio, koska siellä tämä oikeusistuinkin on uskonnollinen
aivan samalla tavalla kuin se valtio itsessään on uskonnollinen. Siellä ei ole mitään tällaisia valistuksen jälkeen, Ranskan vallankumouksen jälkeen ja jo ennen sitä kehittyneitä hyvin vahvoja vallanjako-oppeja ja tällaisia, että kaikki ovat riippumattomia toisissaan. Siellä oikeastaan kaikki riippuvat toisistaan. Ja olenkin tiivistänyt tämän eron hieman kärjekkäästi siten, että siinä missä täällä lännessä laki suojelee yksilöä uskonnolta, niin tuolla islamilaisissa maissa laki suojelee uskontoa yksilöiltä. Näin sen voi tiivistää. Se on hyvä tiivistys, kyllä. Ja sitä ne nyt sitten yrittävät tännekin tuoda ja ovat siinä jo osittain onnistuneet. Ja sitten vielä haluan korostaa sitä, että jos jo näin pienellä muslimien määrällä aletaan mennä näin perustavanlaatuisiin muutoksiin, niin millaisiahan ne muutokset ovat sitten, kun tämä muslimien määrä täällä kasvaa, näistä syistä, jotka Maher siinä Ilta-Sanomien ensimmäisessä jutussa toi esiin, juuri tämä salamoskeijan, oliko se johtaja siellä, mikä hänen tittelinsä nyt olikin. Säätiön puheenjohtaja. Niin, säätiön puheenjohtaja, eli tämä demograafinen kehitys suosii heitä, ja siihen he ovat avoimesti pyrkineet. Korostan sanaa avoimesti, koska mulla Krekar esitti nämä samat teesit jo silloin Muhammad Pilakuva Jupakan aikaan. Eli mitä enemmän muslimeja lännessä, sitä varmemmin se kalifaatti saadaan sitten pystyyn uudestaan. Sitä kalifaattia he ovat palauttamassa aivan samalla tavalla kuin ISIS oli sitä palauttamassa. Ja Suomesta lähti sinne aika paljon, itse asiassa eniten suhteessa väestön muslimimäärään, Suomesta lähti sinne näitä taistelijoita rakentamaan sitä kalifaattia. Ja tämänkin pitäisi soittaa hälytyskelloja, mutta mitä Suomessa tehdään? Mitä Suomessa tehdään? Haetaan sieltä leiriltä ne terroristiäidit tänne lapsineen ja annetaan heille asunnot ja toimeentulo. Muissa, tai siis sanotaanko länsimaissa ja sivistysmaissa on aika iso prosentti heistä on laitettu linnaan ja tuomittu asianmukaisesti, mutta Suomessa niin, ei. He ovat joutuneet vastuuseen niin kuin siis lähdetään kuulusteluihin veren, siitä, niin, mitä he ovat siellä tehneet. Lähdetään siellä veren Syyriassa himoisimman mahdollisen terroristijärjestön, joka nojaa tällaisen kaikkien aikojen taantumuksellisimpaan ideologiaan, siis täältä länsimaista katsoen, niin lähdetään tällaisen rivin taistelemaan juuri tätä meidän länsimaista yhteiskuntamallia vastaan, niin heidät sitten palkitaan täällä Suomessa tällaisella charterlentopolitiikalla. Heidät lennätetään ihan lentokoneella takaisin kyllä, tänne. Kyllä, yksityislentokoneella. Haavisto teki kovan työn. Maksetaan asumiset ja elämiset, eikä ole pantu tikkua ristiin sen eteen, että heidät laitettaisiin jotenkin vastuuseen. Tästä on, tästä on jihadistitutkija Juha Saarinen huomauttanut julkisuudessa ja kirjoituksissaan erinomaisesti monta kertaa, koska Juha Saarinen Suomessa, jos kuka tietää, mistä puhuu. Joo. No, me ollaan varmaan yhtä mieltä siitä, että niinku se, että mitä me nyt sitten voitaisiin tälle asialle tehdä, on se, että yksinkertaisesti rajoitetaan maahanmuuttoa näistä niin kuin taantumuksellisista muslimimaista. Käytännön, niin just mä en ainakaan itse näe, että mitkään kotouttamistoimet niin, tai muut kauheasti joo, etenkään siis toimisi niin kuin tähän salafistien puolelle. Joo, ei. Siis yleensähän tiedämme, että ihmisillä arvot, niin kuin perusarvot syntyy aika nuorana. Että ne harvemmin iän myötä muuttuu. Niin se on hyvin epärealistinen odotus, että sit kun nämä ihmiset saapuu länteen, niin he niin kuin muuttaisivat koko maailmankuvansa. Jokainen voi miettiä sen itse, että jos itse menisi vaikka Irakiin tai Saudi-Arabiaan, niin muuttaisiko hän oma ajattelunsa vastaamaan sitä paikallista ajattelua. Kaikki ne niin kuin ajatuksensa yksilönvapauksista ja naisten asemasta ja seksuaalivähemmistön asemasta ja muusta, niin muuttuisiko ne sillä, kun hän menisi sinne? Niin, luovuttaisiko me meidän liberaalin demokratia-ihanteista? Sillä hetkellä, kun me astuttaisiin Saudi-Arabian maaperälle. Monella länsimaisella ihmisellä on semmoinen ylimielisyys, että he ajattelee, että no, kyllä nuo toiset sitten tekee just sen, mitä he itse todellakaan ajattelevat. Niin vaikka sä ajattelet, niin siis arabikulttuurissa on niin kuin ihan siis siellä on niin, kuin niin sisällä, niin ytimessä se ajatus, että niin kuin nainen on miestä alempi ja nainen on miehen omaisuutta ja nainen mies voi käytännössä tehdä naiselle oikeastaan mitä huvittaa, niin kuin joutumatta juurikaan
minkä se ei sillä niin kuin se tavallaan sallittu, mutta ei siitä myöskään tule mitään seurauksia. Käytännössä... Niin silloin, niin kuin, jos niin kuin lapset, jo pienet pojat jo ihan pienestä pitää ja opetetaan siihen, niin kuin, että sä oot niin kuin parempi kuin vaikka sun äiti tai kukaan muu niin kuin nainen, sä oot niin kuin kaikkia naisia ylempänä, niin miten se, niin kuin se mies aikuisena, kun hän astuu Suomen maaperälle, niin jotenkin yhtäkkiä mukavaan luopuisi siitä, kun hänet on kasvatettu siihen niin kuin ihan pienestä pitäen. Se on niin syvässä, että se muutos vaatisi semmoinen, no, kymmeniä vuosia, mutta siinä on myös se ongelma, että mitä enemmän tulee sitä samanhenkistä porukkaa maahan ja mitä enemmän ne hengailee vaan keskenään, niin sen hitaampaa se mahdollinen muutos vielä on. Ja näkään niin kuin oikein näe, että miten muuten tähän voisi vaikuttaa, kun kontrolloimalla sitä suurta massaa, niin kuin mitä näitä tulee. Ja siinäkin on se ikäpuoli, että eihän täällä niin kuin edes haluta Suomessa oikein niin kuin katsoa niin kuin tarkalleen, että millaisia yksilöitä sieltä tulee. Ei meillä ole mitään keinoja. Perussuomalaiset on kannattanut semmoista pisteytysjärjestelmää. Mutta siis jos ajatellaan, ei meillä ole niin kuin käytännössä mitään realistista tapaa alkaa mittaamaan ihmisten arvoja. Ei sitä edes hyväksyttäisi. Tanskassa on esimerkiksi semmoista, kuten tiedämme, niin Tanskassa on aika tiukka maahanmuuttopolitiikka tällä hetkellä. Kiitos sosiaalidemokraattia. Siellä on esimerkiksi semmoinen ihan lainsäädännössä, että niin kun siis siellä on aika tiukat raamit, että millä perusteella voi saada kansalaisuuden. Ja siellä on esimerkiksi semmoinen sääntö, että jos et voi kätellä oman kotikaupunkisi pormestaria, niin et voi saada Tanskan kansalaisuutta. Joo. Eli niin kuin siellä on pistetty niin kuin tällaisia esimerkiksi ehtoja. Mutta käytännössä siis se, musta on kuten tiedämme, niin arabimiehet eivät kättele naisia, koska he pitävät naisia niin kuin itseään alempina. Nainen ei ole sen arvoinen, että mies kättelisi naista. Muissakin maissa kuin arabimaissa, jos se islam on vahva, niin tuo sama periaate kyllä pätee. Joo, mutta tosiaan se ongelma on, että ei meillä niin kuin ole mitään realistisia tapoja käydä seuloon niin kuin yksilöllisesti ihmisiä, että millaiset arvot heillä on. Joten meillä on tulossa on tiettyä massaa ja sitten me ei oikein voida vaikuttaa paljon kuin siihen määrään. Toki me voidaan vaatia siis semmoisia juttuja, jotka korreloi ehkä tietynlaisten arvojen kanssa, niin kuin jotain koulutusta ja muuta. Mutta silti tietystä maista, jos katsoo, miten paljon siellä on sitä vanhoillista porukkaa, niin silti se osuus, joka tänne tulee, niistä tulijoista se osuus on ihan valtavan korkea. Ja sitten kun heitä on täällä enemmän, niin he pystyvät enemmän pyörimään omissa piireissään, ja tuskin se ainakaan auttaa sitä maallistumiskehitystä. Että minä en näe tosiaan oikein muuta tapaa kuin sen yleisen tason rajoittamisen, vaikka se varmasti on ikävää siis joitain yksilöitä kohtaan, semmoisia maltillisempia. Näitä tällaisia parempia ratkaisuja on jo ehdotettu ja jossain määrin toteutettukin, eli juuri ne turvapaikkahakuprosessien siirtämiset joidenkin leireihin, jotka ovat sitten jossain siellä lähiden lähialueilla, ja itse asiassa siellä pystyisi samalla rahalla auttamaan huomattavasti suurempia määriä ihmisiä, ja sitten heillä olisi helpompi palata kotimaihinsa, kun nämä konfliktit ratkeavat, mutta tässä täytyy huomioida se esimerkiksi, että tuollaiset Venäjän ja Kiinan kaltaiset valtiolliset toimijat kyllä tahallaan provosoivat tätä tilannetta, koska he ovat hyvin perillä näistä ongelmista ja poliittisista kehityskuluista, mihin tämä johtaa. Ja silloin tällaisia pakolaisvirtojahan käytetään hybridivaikuttamiseen, kuten olemme nähneet monta kertaa. Niitä hybridi-iskuja tulee toistuvasti ja uhataan avata rajat, että sieltä tulee valtava määrä taas näitä irakilaisia nuoria itärajan yli. Niitä on kokeiltu tuolla Baltiassa ja Puolan rajoilla jo, ja Suomeenkin niitä on kohdistettu niitä toimia silloin aikoinaan, ja sitten Niinistö on joutunut lähtemään neuvottelemaan, tai Orpo sisäministerinä sinne Venäjän viranomaisten kanssa, että laittavat ne rajat kiinni. Tällaista tapahtuu koko ajan, ja nämä käytännön ratkaisut ovat juuri tässä todella vaikeita. Kun tämä prosessi on päästetty näin pitkälle, ja tälle ei haluta tai voida tehdä mitään, niin silloin nämä ratkaisut alkavat kyllä mennä jo sellaiseksi jonkinnäköiseksi näpertelyksi, mitä siis nämä heijastusvaikutukset tästä epäonnistuneesta maahanmuutto- ja pakolaispolitiikassa alkavat näkyä ja Suomessa ja Helsingissä erityisesti kadulla. Ja siellä lapset hakkaavat toisiaan kouluissa ja siellä on tällaisia
nöyryyttämisvideoiden kuvaamisia, missä on aivan selkeästi tällainen arabikulttuurin vaikutus nähtävissä. Joo, tällainen, suorastaan tämmöinen voi sanoa, että rasistinen motiivi. Nimenomaan missä, suomalaisiin niin kuin, kohdistuva rasistinen niin, motiivi, juuri tällainen herrarotu-ajattelutapa, joka on eli arabeilla niin kuin yleinen. Nöyryytetään jotain suomalaista nuorta, vaikka sit, silleen, niin, että niin kuin haukutaan häntä vääräuskoiseksi. Niin, ja sitten sanotaan, päälle, että vain valkoinen voi olla rasisti vasta lääkkeeksi tähän, kun osoitetaan, että nämä arabinuoret käyttäytyvät rasistisesti meitä kohtaan tai meidän lapsiamme kohtaan. Ja tämä ei ole suinkaan ainoa tällainen heijastusvaikutus. Toinen on sitten nämä klaanijärjestelmään perustuvat jengit, joista Ruotsissa nyt nähdään esimerkki. Eli kun se tilanne alkaa menemään noin pahaksi, niin sitten siellä tarvitaan jo armeijaa kadulle. Ja nyt siellä ollaan Ruotsissa puhuttu, että sinne pitäisi alkaa ottaa armeijaa mukaan. Eli nämä nyt eivät johdu islamista suoraan, mutta niistä sellaisista hyvin syvällä olevista kulttuurisista eroista, joita ei todellakaan saada pois siitä, että kun he tulevat rajan yli, niin sitten he muuttavat tällaiset, että se klaanijärjestelmästä luovutaan ja tällaiset kaikki vanhat sukujärjestelmät ja verkostot unohdetaan. Ei se mene niin valitettavasti, vaikka kuinka paljon hyvää uskoa ja sinisilmäisyyttä olisi, niin se ei vain mene niin. Ja sitten tosiaan näitä ongelmia on äärimmäisen vaikea enää ratkaista. Kyllä, ennaltaehkäisy on niiden kohdalla Ranskassa, Ranskassa ja Belgiassa on karkotettu näitä salafisti-imaameja. Siellä on suljettu moskeijoita. Muistaakseni myös Saksassa on karkotettu tai ainakin suljettu jotain salafisti-moskeja. Mutta se on juuri tätä näpertelyä, koska sitten taas niissäkin maissa on näitä valtavasti näitä sosiaalisia ongelmia, mitkä kytevät ja ryöpsähtelevät aina tietyin väliajoin siellä lähiöissä, joissa näitä rinnakkaisyhteiskuntia on päästetty muodostumaan. Eli jos nyt Suomeen välttämättä halutaan tätä samaa, niin sitten lisää vaan sitä entistä. Mutta Suomihan teoriassa vielä voisi kyllä jonkin aikaa ainakin pystyä säilyttämään tällaisen kohtuullisen rauhallisen yhteiskunnallisen ilmapiirin. Toki nyt se alkaa olla jo hyvin, hyvin lähellä se hetki, että täälläkään se ei enää onnistu. Joo. Sekin on tässä hassua tai traagista siis. Eli että kun tämä koko touhun motivaatio, miksi me niin kuin otamme ihmisiä, toki niin kuin siinä on tarkoitus viestiä, että me olemme hyviä ihmisiä ja muuta, mutta kuitenkin sanotaan, että joku ihan vilpittömästi auttamassa. Niin me pystymme parhaimmillaankin ottaa tänne vaan ihan pisaran merestä. Et siis tulijoita, niitä on kymmeniä, jopa satoja miljoonia, riippuu vähän kriteereistä. Et jos ajatellaan elintasokuiluja maailmassa on niin valtavasti, että se motivoi näitä etenkin nuoria miehiä lähtee niin kuin jopa uhkarohkeastikin tänne tavoitteet parempaa elämää. Mutta siis tulijat ei ikinä lopu. Et me niin kuin teemme tätä koko juttua ikään kuin me niin kuin, meillä on ammottava reikä veneessä, ja mistä niin kuin pistetään siihen niin kuin pieni tappi vaan siihen, että ei se niin kuin auta. Tämä ei niin kuin voi ikinä edes vastata siihen ongelmaan, niin kuin ei pysty ratkaisemaan sitä ongelmaa, mitä me yritämme ratkaista. Tiedätkö? Siis se, että niin kuin me yritämme ratkaista pakolaisongelmaa, mutta vaikka me miten paljon otettaisiin, me ei ikinä pystytä niin kuin pääsemään tilanteen tasolle. Heitä on siellä maailmalla niin paljon enemmän. Ja koko ajan tulee lisää. Niin, eli siis tämä on niin kuin jotenkin absurdia, että lähtökohtaisesti me omalla kustannuksellamme, omaksi vahingoksemme harjoitamme toimintaa, joka ei ikinä edes pysty ratkaisemaan sitä niin kuin perimmäistä ongelmaa, mikä on, ei autetaan niitä ihmisiä siellä maailmalla. Ja tämä on erittäin tehoton, niin kuin sanoitkin aiemmin siihen, että niin yksi pakolainen täällä maksaa 10 000 vuodessa, tai turvapaikanhakija, ja se on sitten rajallisten resurssien maailmassa pois muiden auttamisesta. Heitä jää sinne kuitenkin 10 miljoonia niin kuin sinne maailmalle. Että on, jotenkin tuntuu, että monesti tässä vaan se toivon pääidea on osalle ihmisiä, ainakin se, että he kokee, että he niin kuin saa auttaa, että he niin kokee jonkinlaista tyydytystä siitä, että tuntuu paremmalta, että kun he, niin kuin on, he nyt niin kuin auttaa pakolaisia. Joo. Vaikka se itse ongelma pysyy, että me pystymme kaikki vaan ihan... Kaikki ei edes ole pakolaisia, vaan niin kuin ovat puhtaasti niin kuin sen takia kyllä, tänne kyllä tulossa, että niin kuin meillä on korkeampi elintaso ja
Ja kyllä niin kuin monissa maissa tiedetään, että täällä on niin kuin korkea sosiaaliturva. Niin. Kaikissa maissa tiedetään, koska sana kulkee nykyään silmän räpäyksessä. Niin. Ja siis niin kuin nekin paikat on sit niitä niin kuin aidosti hädänalaisilta pois. Mm. Ja sikälikin on hassu, että ei voi niin kuin oikein kritisoida tuota toimintaa, vaikka se vahingoittaa sit loppujen lopuksi heitä oikeasti hädänalaisia, kun joku ei niin paikan tarpeessa oli ja pääkin veneeseen ja tulee tänne. Ja sitten täytyy vielä korostaa sitä ikävää puolta tässä, että kun näitä elintasopakolaisia tulee, niin sitten nämä oikeat ahkerat ihmiset, joita tänne tulee myös tietysti, siis jotka perustavat täällä yrityksiä, toimivat täällä lakien mukaan ja noudattavat meidän normejamme ja kotoutuvat täydellisesti, niin sitten heitäkin aletaan jo katsoa kieroon juuri näiden muiden takia. Eli tässä on sellainen itseään voimistava kehä, mikä on hyvin ikävä. Minäkin kyllä arvostan erittäin paljon kaikkia maahanmuuttajia, jotka täällä opiskelevat ammatin ja perustavat yrityksiä tai menevät töihin sairaanhoitaja. Minulla on erittäin hyviä kokemuksia itsellänikin ja kunhan kielitaito on hyvä, niin en näe mitään ongelmaa missään tuollaisissa hyvin vaativissakin tehtävissä toimimiselle. Mm. Mutta sitten taas on tosiaan se toinen puoli ja sitten on myös niitä, jotka yksinkertaisesti haistattavat koko tälle yhteiskunnalle pitkät, joka on tarjonnut heille tai heidän vanhemmilleen turvapaikan. He haistattavat pitkät, käyttävät niitä rahoja, joita he täältä ovat saaneet sosiaaliturvana siihen, että he lähtevät toiselle puolelle maailmaa taistelemaan sellaisen järjestelmän puolesta, jonka ykkös päävihollinen on juuri tämä järjestelmä, niin, joka heitä on auttanut. Joo. Eli tämä on täysin groteskia. Tämä on ikään kuin sellaista, että tätä ei voisi edes kirjoittaa, jos joku kirjoittaisi tällaisen jonkun romaanin tai vaudeville teatterikappaleen tästä. Siis että tämä on jotain niin absurdia, että kun tätä miettii, niin pää meinaa räjähtää. Kyllä, siis miksi ihminen ajatukset tulee tänne ja sitten pyrkii muuttamaan tämän maan sellaiseksi, mistä hän lähti juuri pois, näin, koska hän ei ollut tyytyväinen siellä, mistä hän lähti. Niin, juuri niin, näin. Se on... Tavallaan niin kuin lähdetään sen takia, että esimerkiksi että on, elintaso on huono ja ihmisoikeustilanne on todella kehno, ja sitten kuitenkin aletaan muokata tätä kohdemaata niin kuin ihmisoikeustilanteeltaan yhtä kehnoksi kuin mitä on se lähtömaa. Ei se niin kuin oikein sovi mun päähän. Mä luulen, että tähän on yksinkertaisesti syynä, että osa ihmisestä ei hahmota niin kuin syy-seuraussuhteita. He ei esim. Ymmärrä sitä sen oman vanhakantaisen uskontonsa tai kulttuurinsa vaikutusta siihen, että millainen heidän yhteiskuntansa on. Teoriassaan se pitäisi olla juuri se ideaali, harmoninen tällainen ideaali yhteiskunta. Niin kuin ihmiset ei ymmärrä sitä oman maailmankuvansa ja sitä, että kun niin moni ihminen jakaa sen saman maailmankuvan vaikutusta siihen yhteiskuntaan. Joten siksi he alkaa ajaa sitä mitä he lähti niin kuin karkuun. Koska he ei ole koskaan ymmärtänyt, mistä se, mitä he lähti karkuun synty. Ja se saattaa olla hyvin pitkään siellä omassa päässä. Ja tietysti tuossa täytyy huomioida myös se, että ihminen on sosiaalinen ja yhteisöllinen olento, eli se yhteisön paine on kova ja kun ne rinnakkaisyhteiskunnat muodostuvat. Siis sehän perustuu täysin luonnolliseen mekanismiin. Kyllähän mekin, jos me muuttaisimme Amerikkaan tästä me kolme, niin mielellään me siellä sitten tapailisimme ja asuisimme lähellä toisiamme. Totta kai. Niin. Siis se on aivan luonnollista. Niin. Mä oon miettinyt tuota samaa. Niin. Jos mä itse muuttaisin täältä, niin, sanotaan nyt vaikka Afrikkaan tai jonkin arabimaahan tai niin kuin melkein mihin nyt vaan, niin kyllähän mä nyt hakeutuisin niin kuin suomalaisten seuraan. Varsinkin jos se maa olisi niin kuin kulttuuriltaan niin kuin hyvin etäinen. Kyllä, erityisesti niin kuin verrattuna silloin Suomeen. Niin. Ja silloinhan mä hakeutuisin niin kuin suomalaisyhteisöön. Kyllä. Ja sitten kun tähän lisätään se, että siellä on aktiivisesti sellaisia uskonnollisia johtajia, jotka saarnaavat sen puolesta, että älkää vain seurustelko noiden vääräuskoisten kanssa. Ja mitä enemmän, kuten Matti totesi, mitä enemmän sitä väkeä tulee, niin sitä suuremmaksi se ongelma muodostuu. Eli kun se rinnakkaisyhteiskunta saavuttaa sen tietyn koon, niin silloin kenenkään ei tarvitse enää kotoutua, koska he voivat ylläpitää sitä kotomaan kulttuuria siellä. Ja silloin tämä paine on niin kova, että vaikka he saattaisivat ymmärtääkin, että tämä on juuri sitä, mitä he lähtivät pakoon, niin he eivät yksinkertaisesti voi sille massalle mitään, koska se on niin suuri. Ja se paine tulee nimenomaan niistä patriarkaalisista rakenteista ja niiltä miehiltä sinne naisten suuntaan.
että sieltä juuri henkensä kaupalla tällaiset yksittäiset rohkeat naiset joutuvat lähtemään, ja jotkut Ujuni Ahmedit, joita sitten toiset somalinaiset, jotka käyttävät sitä hijabia, paheksuvat, koska Ujuni uskaltaa puhua niistä ongelmista, niin minusta tämäkin on täysin absurdia. Sitten kun palataan takaisin siihen, miten länsimaiset feministit suhtautuvat tähän ongelmaan, eli jos me täällä nyt kritisoimme tätä rinnakkaisyhteiskuntien muodostumista ja näitä patriarkaalisia rakenteita, joita siellä ylläpidetään, niin me kritisoimme sitä, me olemme niitä pahoja ihmisiä. Ja sitten kun sieltä pääsee karkuun henkensä kaupalla joku Ujuni ja jättää sen taakseen ja luopuu siitä, niin sitten häntä kuitenkin siellä kauheasti nostetaan. Nythän Kansallisteatterissa menee näytelmä, joka perustuu siihen Ujunin kirjaan, niin kuitenkin se on minusta erittäin hienoa, että se näytelmä menee siellä, että näistä asioista puhutaan, mutta kun me puhumme täällä niistä samoista asioista, niin me olemme niitä pahoja ihmisiä. Tämä on jotenkin niin absurdia myös tämä. Se on kuulemma tämä, vaan naisten oikeuksien käyttämistä keppihevosana. Kyllä, joo. Siis eli, sen niin, todellinen mihin, motiivi on niin, ihmisviha ja muunalaisviha. Tuohon minä haluan sanoa. Siis, niin. Eli siis tietty porukka esittää meidän kaltaiset ihmiset siis yksinkertaisesti peruuttamattoman pahoina. Että kaikki, mitä me teemme, johtuu jollain tavalla meidän pahuudestamme. Että me ei voida olla hyvä asialla. Et silloinkin, kun me tehdään sitä, mitä luulisi, että he haluavat, että me teemme. Eli me, niin silloin, kun me patriarkaattia vastaan. Me ollaan kohta 2 tuntia puhuttu tästä ihmisoikeuksista. Mutta tämäkin on niin kuin meille vaan synti. Koska me olemme niin kuin luonnostamme niin pahoja, että meillä on aina joku taka-ajatus. Me emme voi ikinä tehdä hyvää, vaikka me tekisimme just sitä, mitä kulttuurivasemmisto väittää. Tuli, hei, nyt tuli tästä mieleen. Tämä on mennyt niin syvälle. Joskus Hesarissa oli muistaakseni tällainen, se oli kunnallisvaalikysely, siis tällainen, että kuka ehdokas on sinulle sopivin vaalikone. Ja siellä oli sitten kysymys liittyen juuri näihin naisten erillisiin uimahallivuoroihin. Niin se kone sijoitti sen, jos vastasi, että kannattaa sellaisia vuoroja, niin se sijoitti silloin sen liberaalipuoleen sen. Ja sitten minä muistaakseni Jyrki Kasvilta, levätköön Jyrki rauhassa, Jyrki Kasvilta kysyin Facebookissa, että miten voi olla mahdollista, että sellaista ihmistä, joka kannattaa sukupuoliapartheidia julkisissa tiloissa, pidetäänkin liberaalina. Eli tähän on tultu. Tähän on tultu. Sellainen ihminen on liberaali, joka kannattaa tätä saudi-arabialaista sukupuoliapartheidia niin. Suomalaisissa uimahalleissa. Tämä on nyt sitten sitä hienoa liberaalismia, niin. Mitä me halutaan. Eli tällainen on Hesarin vaalikoneen mukaan liberaalia, että kannatetaan tätä järjestelmää. Ja näitä vastaavia esimerkkejä hän on. Juuri olin Puopolassa puhumassa siitä Koranin polttamisesta, niin Saska Saarikoski kannatti sitä uskonnon rauhan rikkomispykälä, ja että Korania ei saa polttaa. Eli mielenosoitusoikeus on paha, koska siihen sisältyy myös riskejä. Eli shariaa puolustetaan, tätä länsimaista vapaata mielenosoitusoikeutta ja sananvapautta ja uskonnonvapautta vastaan. Tähän on tultu. Eli silloin jotkut näistä Persianlahden öljyvaltioista ja muslimiveljeskunnasta, niin jotkut he ovat ehkä saattaneet onnistua jossain strategisissa tavoitteissaan jo melko hyvin, kun Suomen johtava lehti pääkirjoitustasolla alkaa esittää tällaisia näkemyksiä, ja vaalikoneissa on jo tällainen täydellinen arvojen häränpylly suoritettu. Just, joo. Eli Maher salamoskeijoineen on jo aika vahvasti asemoitunut niin. Kyllä suomalaisen Maher kulttuuriin. Varmaan hieroo käsiään tyytyväisenä. Kyllä. Maher on saavuttanut täällä aika paljon huolimatta siitä, että Suomessa on kai joku reilu 100 000 muslimia vasta. Niin hyvältä näyttää heidän kannaltaan, mutta sitten tämän oikeusvaltion ja hyvinvointivaltion ja tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden säilymisen kannalta ei todellakaan näytä hyvältä. Eli kyllä tuo, mistä aloitimme, että näenkö tässä tätä ongelmaa, olenko huolestunut, niin edelleen vahvistuu tämän keskustelun myötä. Valitettavasti pessimismiä pukkaa päälle. Joo. Onko meillä vielä vai lopetellaanko vähitellen? Niin, tämä voisi olla varmaan. Anni voisi sanoa naisena viimeisen sanan, että
koska olisit valmis sen hijabin sitten vetämään päähän, kun käsky käy? En koskaan. Loistavaa, arvostan. Joo. Joo, tulen kyllä taistelemaan ihan loppuun asti sitä vastaan, että Suomesta ei tule semmoinen maa, että täällä pakotetaan naiset pukeutumaan hijabiin. Mm. Se on kyllä ihan yksi syy olla politiikassa mukana. Erinomaista. Mutta laitetaanko tämä paketti? Laitetaan paketti. No niin. Kiitoksia. No niin. Ja kiitos Jussille. Kiitos paljon, että kutsuitte. No niin. Erinomainen keskustelu. No niin, moi. Morjes.